right, hello Helsinki and welcome to the third ever Hard Block Life International Tournament in Helsinki Pasila. Woo, can we get a little applause for the first game? Woo. Yes. All right, we will be announcing the first game. My name is Krista Kylmäkoski and I have my host buddy here. Camille Auer, nice to see so many people this early in the day. And the first game that is about to start in less than 3 minutes, we have Helsinki AllStars against Dublin Mighty Dubs. Welcome to Helsinki, Dublin, and hello to the people watching this game via the stream as well. We will be announcing this game mostly in English, but we will try and make some quick things in Finnish as well. Yes. Shall we go through our rosters for the first game of the day? Yes. Shall we start with Dublin? Sure. We have, with the Mighty Dubs, we have number 040, Ruff Ruckelhan, 101, Powell, 11, Bambi Daredevil, 16, Gemerald, 167, Beast Lightning, 169, A. Lowcock, 23, Green Hal Cooney, 333, Ionic Cyclonic, 42, Pretty Careless, 43, Gnasher, 48, Martini Hollow Whip, 490, Malibu Stacy, 53, RG Borgi, 575, Pipa, 74, Disco, 8, Chanslita, 83, Dashing Through the Snow, 87, Dodge, 88, Diamond Weapon, and 95, Manija. Let's give a round of applause for Dublin, who come here to play against Helsinki. And for Helsinki, we have 080 Querica, 10 Sylvester, 112 Fuchs, 13 Yemina Lugora, 156 MIA, 20 Predator, 22 Malu, 242 Komia, 286 Ninja, 312 Speedy, 4 Pale, 404 Mandarina, 441 X Hard, 51 Margot Vanderginst, and happy birthday Margot, 57 Joki, 604 Sara Ekholm, 77 Ruotsalainen, 80 Myy, 800 Catastrophe, 88 Varpuk Nuttila. We have 17 seconds to Derby and the first jam. For Dublin, we have number 23, Green Hal Cooney jamming, and for Helsinki, 156 Mia. And last time Helsinki and Dublin have played each other was this year in March, with Helsinki winning that game. But now we have checked the WFTDA game predictor, and it seems that this will be a very tight game. The first time is underway. We have a tight back. Both jammers tight in the back still. Dublin's jammer Great making progress on the both inside. Sides. Wow, a big hit. Mia takes lead jammer, but is hit outside. On the inside of the track, I mean. We have Dublin's jammer in the front wall. And now the whole situation is reversed, and Mia is in front of the back and getting both jammers out of the pack. Mia calls off the jam, and that was our first jam, which is scoreless. Okay, going into the second jam of the day, we have 286 Ninja from Helsinki jamming,
And from Dublin, we have number 16. Are we? Yes, Gemerald. We have one skater from Dublin in the penalty box, the pivot. Helsinki has all the skaters on the track. The jam is on. Both jammers trying to advance with tremendous force through the pack. This will be the first power jam in favor of Helsinki. Dublin's jammer skating towards the penalty box, and Ninja takes the lead. We're going to see the first point scored of the game today. Great offense from Helsinki. And Ninja is through for 4 points. Calls off the jam, freezing Dublin's jammer in the box. All right, going into jam number 3. Dublin starting this jam with 2 blockers and 1 jammer in the box. Jammer is standing, so less than 10 seconds left in the penalty. Yes, so this is a power jam and a quite advantage for Helsinki. We have a timeout. Should we start going through the officials let's lineup? see who do we have officiating today. We have skating officials. Okay, so for the tournament, we have our head referee, Temeraire. Then we have our lovely referees, Dr. Watt, Johnny Z. Bravo, Jonas, German Angst, Katze Seze, Esa, Purö, Rice Cakes, the Horse Whistler, and Wonder Zebra. And our non-skating officials, OIU, Agricola, Andy Nalin, and game is back on, we'll go. Continue with the non-skating officials later. We have 22 Malu jamming for Helsinki and the only jammer on track at the moment. Dublin doing a great job holding Malu. Nice shirt whip from Malu, And Malu Malu has the lead. Now Dublin jammer 1-6 Gemerald is out of the box and soon making their way out of the pack. Wow, Helsinki able spin. to keep Dublin's jammer. Pack is stretching out in the front. Helsinki is breaching, 1 more to pass, and Dublin's jammer is through. Okay, Helsinki calls the jam. The score is 8-0 for Helsinki at the moment after 3 jams. Right, for the next jam, we have jammers 1-5-6 for Helsinki, MIA, with 8-3 from Dublin. All skaters on track for this jam. Helsinki's Mia takes a quick lead. Dublin's jammer takes off the star. Is looking for a star pass. Mia is back in the pack. Making quick way on the outside. Almost getting through and is through for 4 points. Now Dublin has done a star pass. to 5-3. We Mia have is- RG Bargy now jamming for Dublin. Mia takes quick points and calls off the jam. Okay, what a quick Helsinki takes jam. another 4 points. That's an 8-0 jam for Helsinki. And Dublin is still scoreless for the game. The score being 16-0 for Helsinki. All right, for the next jam, we have again 2-8-6 Ninja jamming for Helsinki. And for Dublin, 1-0-1. wow, Powell really trying to get through the pack with such a force.
big hits on the Helsinki blockers. Ninja was recycled And Powell for Dublin is out with the lead. Ninja has taken off the star cover and now plays a little bit of defense. Powell being back for a scoring round. We have a really tight pack there, but Powell makes their way out of the pack on And their first scoring round. Dublin scores their first points. Full 4 on the board. I think Helsinki has completed a star pass. Komi are now holding the star in their hand. The pack is really tight, struggling, but there goes Powell quickly out of the pack for their third scoring round. Picks up another 4 points for Dublin. Was it third or second? And Powell is out again. And sorry, this is the third scoring round. Thank you, Camille. And now if Powell can score 4 more points, they have tied the game in one single jam. And Powell is hit out by 5-1 van der Ginst from Helsinki. Nice recycling from Helsinki. And it's another 4 points for Dublin, and it's a tie, 16-16. What a jam for Dublin, 16-0. Right, we are going into the next jam. Jam number 5. With a lead change for this game at the moment, with Dublin with 18 points against Helsinki with 16 points. For Helsinki, we have Tutu Malou jamming. And the jam is on. And for Dublin, we have 23, Greenhall Cooney. Malou is already in the front of the pack, takes a lead jammer. And Dublin's jammer is skating to the penalty box. Didn't see what penalty it was. So this is a power jam again for Helsinki. A great chance to change that score situation. 4 quick points for Malou. Coming back on another lead change. Malou is back for the second scoring round. Dublin is doing a great job holding Malou. Malou really fighting in the front pack. The pack is stretched. And Helsinki is ready to take Dublin's jammer back on track. Malou still on the second scoring pass. Now seems that they made it through and Malou calls off the jam. 8-0 jam for Helsinki. Yes, the point total for this game, 24 to Helsinki, 18 to Dublin. We have 156 Mia, and for Dublin we have Gemerald, number 16. The jam is on with the 1-6 Gemerald from Dublin, really stealing the lead on the inside curve. Mia has taken off the star pass. What an apex jump from Mia, coming quickly after Gemerald, who is on their first scoring round. Gemerald chooses to keep the jam running. Wow, both jammers really seem to love the inside here. And Mia takes a back block penalty and sits in the penalty box. It's the first jammer penalty for Helsinki in this game. And now Gemerald is going to go to the box for a forearms, which means that Mia will be set free and Gemerald will sit the time that Mia had sat before Gemerald going to the box. Yes, the first jammer switcheroo for this tournament.
We have Mia quickly making her way out of the pack. And Gemerald is back on the track. Quickly coming through the pack on the outside. And we have Mia just behind Gemerald on their second scoring round. And this jam will run the full 2 minutes because lead jammer was lost when the jammers went to the box. 30 seconds left in the jam. Wow, what an apex jump from Gemerald, scoring the points, but Mia is behind again. So a very tight jam for both teams. And a high scoring jam for both teams too. Nice hit out from 2-0 Predator from Helsinki, taking Gemerald out and cutting that, that scoring round there. We have a 1-point game. Helsinki in the lead, 39-38. This is what we expected. Looking at the WFTDA game predictor, that predicted that this will be a very, very tight game. We have Dashing Through the Snow, number 83, and Ninja for Helsinki, and the jam is on the way. Only 2 blockers for Dublin on the track, and Ninja takes a quick lead. Dashing Through the Snow, taking off the star cover, but there's no pivot on the track, so no star pass is possible at the moment. Right now, only 2 defending blockers from Dublin on the track, and the Ninja makes their way on their first scoring round. Margot hitting, Dashing Through the Snow up to the inside of the track. No, wait, it was actually Ruotsalainen. And the same thing happens again. Helsinki forming a triangle in the back of the pack, while Ninja makes her way through in the front of the pack. Again, Ninja is continuing, going for the points. We have 404 Mandarina doing offense for her jammer. And we have a star pass for Dublin, number 74 for Dublin, Disco, now jamming. But there was a call for an illegal star pass. So Ninja is now going for another round of points. Dashing Through the Snow goes to the inside of the track to pick up the jammer star cover, puts it back on their head. Nice offense for Helsinki. The classic white wave coming from the inside curve. And we have 38 points for Dublin, 55 for Helsinki, a 16-point jam for Helsinki, the last jam. High scoring, really tight and nice to watch. And right, we have a timeout. Let's get back to those non-skating officials. So we have OU, Agricola, Andy Nalin, Beth Haven, Countdown, Dan, Frenchie, Holy Sheet, Iska, Juggernaut, Kake, Koma, Kriisi, Mielivalta, Kuaga, Slutty Hearse, Sturmakten, Supikettu, and Tirpis. Yes, let's give a round of applause for our lovely officials and skating officials and NSOs. Woo! Looks like I'm the only one cheering here, so look alive, audience. And also, to let you know, we have an amazing raffle here for those of you who have ventured here into Pasila on this beautiful sunny October day. And we have
amazing sponsors, both individuals and companies, who have made possible for us to have this event here. We have, for example, for the raffle, and you can go buy your raffle tickets. It's €3 per one raffle ticket and €5 for two raffle tickets. We have donations from Jam in the Box. Then we have some lovely individuals who have donated us some warm woolly socks, for example. We have some baked goodies. And handicrafts, we have gift card for Friends and Burgers, Surf House. We have some art. For example, Venni Makkonen Art has donated a charcoal painting for the raffle prizes. So make sure to participate in our raffle in Pasila. And there's lots of more stuff. We'll get back to it later. We have Malu lined up for Helsinki and Powell for Dublin. Powell is recycled and Malu is out for lead jammer. Powell is struggling in the front of the back and Malu is back for her first scoring round. Right, Powell is out of the pack, but Malu calls the jam. After picking up 4 points for Helsinki. The score now 59-38 for Helsinki. We have another timeout. We have more raffle prizes and some really high quality coffee from Slurp. We have gift cards for handicrafts. Then we also have Studio Kupu. That's photography and jewelry and whatnot. Do it yourself nice things. Then we also have, yet again, we have woolly socks. We have many woolly socks in the raffle prizes because it's the cold season here in Helsinki, so woolly socks are very much in need. We have gift cards for Pilates Bar and Glow for Tripla and some handmade trays and pottery. From Naomi, we have also as sponsors Honey Bunny and Levykauppa X. And we'll continue with the sponsors perhaps after this jam. We have lining up for Helsinki 156 Mia and for Dublin 23 Greenhalgh Cooney. All skaters on track. Jam is underway. Helsinki catches Dublin's jammer in the back of the pack, while Mia is fighting in the front of the back and getting some offense from Kuerika. A blocker from Dublin skating towards the penalty box. From 5-3. RG Bargy. Mia gets through for a lead. Yes. Greenhalgh Cooney takes off the helmet cover. Mia is back for a scoring round and Greenhalgh Cooney is still on initial pass, star in hand. Kuerika playing some offense for Mia, and Mia is through on the inside for a scoring pass. Greenhalgh Cooney now getting to the front of the back. There, Greenhalgh Cooney just about escaped our last line of defense. Number 4, Pale, who was doing an excellent job defending. And Mia picks up a cutting penalty and sits in the box. Okay, so it's a power jam for Dublin, and we have Greenhalgh Cooney out of the pack.
7 seconds in the jam. Mia is back on the track. Dublin was only able to do one scoring round during that penalty, so a great penalty kill from Helsinki. So 5 points for Dublin for this last jam and 8 points for Helsinki, making the point total now 67 Helsinki All-Stars and 43 for Dublin Mighty Dubs. For this next jam, we have 286 Ninja jamming for Helsinki against 16 Gemerald from Dublin. And Gemerald picks up lead jammer. Ninja not far away from Gemerald, both jammers coming on their first scoring rounds. And Gemerald is out of the pack, picking up 4 points. Helsinki plays a quick offense. Dublin seems to be running jams long whenever they get lead. Nice hit out from Helsinki 1-3 Jemina Lugora, making Gemerald be recycled back to the back of the pack, but Gemerald is quickly out of the pack, taking the inside line. Some great offense from Dublin. Gemerald gives a shot for an apex jump but doesn't quite land it. Ooh. All right. We are now going into jam number 12, isn't that right? Yes. 11-7 for Dublin, the previous jam, and the overall score being 74-55, Helsinki in the lead. The points were just updated on the scoreboard. Actually, it was 12 points for Dublin for the last jam, and now we have Tutu Malu jamming for Helsinki, fighting in the front of the pack and taking lead jammer status. We have number A3 dashing for through Dublin. the snow. Yes, dashing through the snow in the front of the pack. Malu quickly escaping on the inside lane, taking their second round on picking up 4 points. Dashing through the snow, still on initial pass, has taken off the helmet cover, and it's a star pass for RG Bargy, who is now struggling with the last line of defense and gets through on the initial pass for Dublin. Right, Helsinki is continuing to play, trying to score more points. But Dublin is not giving those points out easily. But there goes Malu, picking up 4 more points. RG Bargy is still fighting in the front pack. He's being held by the strong defensive triangle from Helsinki. Malu picks up 4 more points, making it a 16-0 jam so far. Let's see how Dublin responds to this high-scoring jam for Helsinki. Quick offense from Sylvester, and Malu is calling off the jam after picking up 4 more points. It's a 20-4 jam, the biggest jam so far. Yes, a very high-scoring jam for Helsinki. Excellent job for both teams on this jam. Okay, we have number 101 Powell jamming for Dublin against 156 MIA from Helsinki. Mia is quickly out of the pack, picking up the lead in a couple of seconds.
We have now 4 blockers for Dublin outside, and Powell is knocked out of the track and recycled to the back of the pack. Mia is on her first scoring round. Powell still on initial pass, and Mia makes it through for 4 points. Okay, Powell still struggling, being recycled on the back of the pack. Dublin, strong defensive triangle in the front. Let's see how they have a very strong, nice pair blocking in the front of the pack. Dublin is able to recycle Mia, and Powell is through for initial pass. There goes Mia, quickly escaping those last blockers from Dublin. Let's see the points for this jam. This was an, just a minute, 8-2 jam for Helsinki, making the point total of this game 61 Dublin and 102 for Helsinki. Helsinki picking up a bit of a lead. Yes, Helsinki has been growing the neck, but there goes 2-3. Greenel Cooney taking the lead jammer status, really coming quickly on their first scoring round. Really nice spin on the inside line, but is being knocked out by 4-for-1 X-Hard from Helsinki. Now trying to use the outside lane. And on their first scoring round, Greenel Cooney is trying to catch up the neck to Helsinki, leading this game by points. Helsinki has completed a star pass. Cormia now approaching the pack on the first scoring pass, and Dublin calls off the jam. Greenel Cooney managed to escape on the outside lane there, picking up in total 8 points for Dublin for this game, leaving Helsinki scoreless on this last jam. Both teams have 1 blocker in the penalty box. Okay, going into this next jam, we have Tutu Malu jamming for Helsinki with 83. Yes, dashing through the snow for Dublin. Malu picks up quick lead for Helsinki. And there goes dashing through the snow, trying to use the inside lane. We've seen a lot of jammers use the tight inside curve on this game. And what do they say? Jammers love the inside line, so yes. That has seemed to be working for our jammers very nicely in this game. So 4 points for Helsinki on this last jam. And we have 156 Mia again jamming for Helsinki against 101 Powell from Dublin. All skaters on track. Nice suck back for Helsinki triangle, catching Powell. While Mia also struggling to get out of the pack. And there we go again with the inside line. And Powell is right on the heels of Mia. Nice offense from Helsinki on the outside lane, taking Mia out and taking 4 points. Okay, we have now 4 minutes left in the first period of this game. And we have 286 Ninja jamming against Gemerald for Dublin, number 16.
2 blockers from Dublin in the box, 1 blocker for Helsinki in the box. So it's a light pack on the track at the moment. Last line of defense, 2-0 Predator from Helsinki. Dublin picks up lead, but Ninja is actually in front of the Dublin jammer, Gemerald. But Dublin is choosing to run the jam, perhaps to get their blockers out of the box. Strong pushing from Dublin's Gemerald going on their first scoring round. We had all skaters on track for a second, but now we have 1 blocker each in the penalty box again. Also, Helsinki is through for 4 points. Gemerald picks up 4 more and calls off the jam. All right. Dublin has gotten like 2 leads in a row now, maybe Yes. changing the momentum. Yes, Dublin is definitely picking up their thunder. So that was an 8-point score, 8-point jam for Dublin and 4-point jam for Helsinki. We have another timeout. So let's continue with our lovely sponsors. So we have so many gift cards, woolly socks, art, whatever we can name it. We have, this list is so long that I can't even remember where we were. So the last sponsor we named, I think, was Levykauppa X. Then we also have gift cards for Electric Wonderland Tattoo. That's actually in Porvoo. Then amazing massage gift cards for Tiimi Kari Rissanen, who is actually the official masseur. Yes, for for the our national basketball team. All right. Wow, that was a quick lead for 2-2 Malou for Helsinki, and we have number 2-3 Greeneld Cooney jamming for Dublin. Only 2 blockers on the track for Dublin. And there Malou was hit out of the track by 5-3 RG from Dublin, but Malou makes their way on their first scoring round. Greeneld Cooney still struggling with the Helsinki 2 wall 4-4-1 and 4. But there goes Greeneld Cooney. We have Greeneld Cooney knocked out of the track by 5-1 Margot Vandergis from Helsinki. Now both jammers in the front of the pack scoring points. We have only 1 minute left in the first period, and Malou calls off the jam. Picking up 1 more point. A 13-4 jam for Helsinki. And we have 156 Mia lining up for Helsinki and number 83 dashing through the snow for Dublin. Okay, so going into jam number 19. We have dashing through the snow and both Mia struggling to get out of this very tight pack. Both teams really fighting to either keep the jammer. Actually, we do have all skaters on the track right now, but no lead has been called yet. The pack is starting to stretch out in the front, and dashing through the snow is out for a lead jammer. Mia quickly behind, almost out of the pack, but still on their initial. We have dashing through the snow, catching 4 points, but Mia is
just behind. They're beautiful, going on the outside curve, dashing through the snow, picking up 4 more points with Mia right behind. Mia also picking up 4 points. The teams are And exchanging again, points at the moment. on the outside lane, really using those toe stops, beautiful prancing, and picking up 12 points in total for Dublin for And this jam. that was the last jam of the first half of the game, and this is a really high-scoring game. Helsinki 134 points, Dublin 93. All right. Wow, that was exciting. A lot of changes, and we are going into the intermission. And remember to visit our merch stands. We have lovely merch from almost all of the teams who are playing this weekend. And also remember to buy those raffle tickets to win awesome prizes. And we will see you in 14 minutes.
All right, we are back and we have 20
6 seconds until we go into the second period of this wonderful game between Dublin Mighty Dubs and Helsinki AllStars. We are going into the second period of this game with Dublin. Dublin scored 93 points up until this, and then Helsinki AllStars with 134 points. But we still have 30 minutes left in this game. And we're going on the second period. For Dublin, we have number 101 Powell jamming against 156 MIA from Helsinki AllStars. Dublin pivot is starting from the penalty box, but already standing, so less than 10 seconds left in the penalty. Here we go. Mia takes a bit of a tumble, but pushing strong, trying to make her way out of the pack. But we have number 5, DRRD hitting Mia out of the track and recycling very far back to the pack. Powell struggling to get through that defensive triangle from Helsinki, and Mia picks up lead jammer. Powell still on their initial pass in the front of the pack, behind that really strong Helsinki triangle. We have number 4, Pale, recycling Powell to the back of the pack. We have Querica doing offense for Mia in the front of the pack. And there goes Mia taking the outside lane, picking up 4 points for Helsinki. Powell still in the front of the pack, trying to make their way out, but is being hit out yet again by number 4, Pale from Helsinki. Excellent defensive work from Helsinki. Dublin completed a star pass and is now through on the initial pass. And Mia calls off the jam. A 12-0 jam for Helsinki. What a way to start the second period. We have 289 Ninja lining up for Helsinki and 23 Green Halkuni for Dublin. All skaters from both teams on the track. And Ninja quickly trying to make her way to the front of the pack, pushing hard. Both teams making a really tight pack here. Jammers trying to find those small spaces our jammers love to get the lead jammer status. And we have number 2, 3 dashing through the Green Halkuni for Dublin on with lead jammer status. Ninja gave a star pass to 242 Komia, and Komia hits the pack and Green Halkuni calls off the jam after picking up 2 points for Dublin. All right, we have number 16 Gemerald jamming for Dublin and 22 Malou jamming for Helsinki. All skaters on track. Malou finds some space on the outside line, doesn't quite get through. Malou finds herself stuck in the front of the pack. Gemerald being recycled by Ruotsalainen. Malou pushing hard in the front of the pack, making the blockers from Dublin out of play and getting the lead jammer status. Malou is out 4 points. A bit of a tumble there for both of Helsinki and Dublin blockers, but that was an advantage for Malou.
who picked up 4 points for Helsinki. And Chemerald is through on the outside lane for the initial pass. Okay, and Malou calls off the jam. 2 more points for Malou and Helsinki, taking the score to 152 for Helsinki and 95 for Dublin. We have 83 dashing through the snow, lining up against 156 Mia. Official timeout has been called. We have one skater from Dublin actually leaving the penalty box now. At the end of the first period, Dublin was using their official review to ask for a leg block for Helsinki Jammer, but the no call stands, so no Yes. penalty was issued to Helsinki. The jam is underway. Dashing through the snow, making it to the front of the pack while Mia is being recycled. And dashing through the snow is out for a lead, but Mia is right behind them. Both jammers racing to the pack and for the points, and a nice apex jump from 156 MIA from Helsinki. Beautiful, picking up 4 points. Both jammers going for more. Really great offense from Dublin there, dashing through the snow, just stealing those points from Helsinki. Dublin has the lead, but chooses to run the jam. Oh, we have a little jammer on jammer action here. We had 156 Mia knock out A3, dashing through the snow out of the track. And the jam ends with, let's see the points. We still had 5 points for Helsinki and 8 points to Dublin on this last jam. For the next jam, we have 286 Ninja jamming for Helsinki and 101 Powell for Dublin. The jam is on, both jammers going really back to back. A really tight pack in the first turn. Nice work from Dublin, triangle hitting Ninja out and recycling Ninja back to the pack. Nice offense there from Dublin, trying to get Powell out of the pack. But there goes Ninja, picking up lead jammer status. And we have 1 blocker from Dublin sent to the box. Powell only has 2 blockers to beat at the front of the pack. The pack is really stretching. It's only 1 blocker left. Ruotsalainen doing a great job holding Powell. And Powell is through, star in hand. Okay, Ninja calls off the jam, leaving 1 Dublin blocker to the box. So we're going into this next jam with a small advantage for Helsinki. And we have number 22 Malou jamming for Helsinki against 2-3 Greenel Cooney from Dublin. Greenel Cooney fighting against the 4 blockers. Malou is hitting Helsinki. the Dublin wall really hard and picks up the lead. Dublin is attempting a star pass and it was not completed. Now the star cover is on the floor. Greenel Cooney picks it up. Malou is through for 4 points. Awesome work there from Malou, fighting their way out of the pack. And again, Malou
from the outside lane, picking up 4 more points for Helsinki. The Dublin jammer Green Halkuni picks up a penalty and sits in the penalty box. So we have a power jam situation for Helsinki. Dublin really fighting hard to stretch the pack, but Malou is out, picking 4 more points for her team. Malou calls off the jam, freezing the Dublin jammer in the box. And that is a 12-1 jam for Helsinki. We're going into the next jam with 156 MIA jamming for Helsinki, and this is a power jam for Helsinki. Quick lead for Mia, but is unfortunately a great hit out by a Dublin blocker 9-5. Green Halkuni is back on the track. Star cover in hand, struggling with the Helsinki triangle at the back of the pack. Dublin does some great offense, and Green Halkuni is through for the initial pass. Here comes Mia for the first scoring round, but her way was shut excellently by the Dublin strong blockers, leaving Mia with no points on this power jam. Great penalty kill from Dublin, a 0-0 jam. The overall score being 171 for Helsinki and 104 for Dublin. For this next jam, we have 286 Ninja against 1 for Helsinki against 16 Gemerald, really making their way forcefully in the front of the pack. This actually hurts to watch. We have both very strong jammers pushing the blockers, and this is a very tight pack. Neither of the jammers have made it out of the pack. And there we have Gemerald trying to get out, but is being knocked out by 604 Sara Ekholm. The jam is called for an injury. We have an official timeout called. For our audience in Pasila, we would like to remind that we do have a cafeteria open. During the game day, you can buy beverages and some sweet and savory snacks. And also a friendly reminder to our audience here that only the cafeteria area is where you can drink your alcoholic beverages, but you cannot do so in the audience stand watching the game here on this side. So, after this Helsinki game, we have actually Helsinki C playing against the Turku B team. And for Dublin, this is the first game of the day, with them playing again today for in their second game against Oulu A team later this afternoon. It will be very exciting to see the Helsinki C against Turku B, because the Turku B team is almost completely new team that has never played before. Really? So I think so. It will be exciting to see how they are. Yes. This will also be the first game for this C-Kasetti from Helsinki, so that will be also exciting to see. And this is actually interesting that we have all of the Helsinki teams playing in this tournament this time. So many people here actually in the audience also watching. So this is very nice to see that the derby scene in Finland is up and running.
This is the highest level of roller derby you will likely ever see in Finland. Helsinki Roller Derby AllStars only play a few home games in a year because they are peerless in Finnish roller derby. Yes, wonderful to see Helsinki teams play here, the AllStars as well, and so nice to have our international visitors coming here to play our A team. And we are back. The game is on. We have Dublin Jammer sitting in the penalty box and Malou, number 22, lining up for Helsinki. All right, it's a power jam for Helsinki. Sylvester making a fierce offense and room for Malou. Malou makes it out, picks up lead jammer. Dublin Jammer still sitting in the penalty box. This is a great opportunity for Helsinki to try and score loads of more points for their team. And Malou nicely, but a bit straddling on the inside lane there, almost getting through with the points. And we have Dublin Jammer back on the track from the penalty box. We have a really tight back on the back straight away. There we see Malou being pushed out from the track and being recycled to the back of the pack. The pack is stretching out in the front, dashing through the snow is almost out with only Pale and Ruotsalainen to beat, and they are out for lead jammer. And so Malou didn't pick up lead jammer. yes, again we see Helsinki 7-7 Ruotsalainen as the last line of defense. But there we have both jammers out of the pack. Both jammers coming side by side to the pack for points. There was a little bit of jammer and jammer action there. Now both jammers in the pack. And dashing through the snow is through on the outside, picking up 4 more points. Our blockers take a bit of a tumble there. And a nice hit out by Dublin, 9-5 Manija, taking Malou out of the track and making them call the jam. We have 101 Powell for Dublin and 156 MIA for Helsinki, jamming for the next jam. That last jam was an 8-8 jam for both teams. Let's see how we go on with this one. We have Mia picking up quick lead for Helsinki. And Powell gets through. Is not far away. Mia picks up quick 4 points and calls off the jam, but Mia picks up a forearm penalty and sits in the penalty box. Powell now being the only jammer on track, getting through for another 4 points. Powell is getting back to the pack now, and Dublin is doing some neat offense on the inside, but it doesn't quite get Powell through. Only 2 blockers to beat now for Powell. A third one joins them. That is a wall that is not easy to get through. That's very true. Dublin was doing an excellent job making the Helsinki pack run for Powell to get through, but Powell was unfortunately blocked by Helsinki. Mia gets through with a beautiful spin. It was a great penalty kill for Helsinki. Powell tries to call off the jam but doesn't have lead jammer status. I think Mia had the lead jammer status before going to the penalty box. Yes, unfortunately this jam will go on for the whole 2 minutes. 26 seconds left. Mia is back for another scoring round and Powell is still struggling on the second
scoring run. Right, it seems that there's something on the floor. Our blockers take quite the stumbles there, so let's see how the floor will feel for our other skaters today. And there we hear the call of a whistle for this jam. We had a 11-8 point jam. Helsinki scoring 11 and Dublin 8 in this last jam. The point total for this game is 104 for Helsinki and 120 for Dublin. So we have an exact 70-point difference between the teams now. And we have 23 Greenal Kuni for Dublin and 286 Ninja for Helsinki. A tight pack in the first turn. Now Ninja is making some progress at the front of the pack, gets through for lead jammer. Dublin completes a star pass and the pivot is out with the star for the initial pass. Helsinki jammer, Ninja picks up a forearm penalty and sits in the penalty box. Okay, we have a power jam for Dublin, number 5-3, RG Bargy, jamming for Dublin. RG Bargy has completed one scoring round and is packed for more. Dublin is doing some offense, but Helsinki does a great job recycling. And the jammer always finds the Helsinki wall in front of them. Excellent jamming also from RG Bargy. Ninja is back on track, pushing hard and only has one blocker to beat and gets through. RG Bargy is still stuck in the Helsinki defensive triangle. That was Ninja's first scoring run and it's now a 4-4 jam. RG Bargy has some points in their pocket though, but now Ninja completes her second scoring run. And so does RG Bargy. Ruotsalainen picks up a penalty for Helsinki. Ninja is back for another scoring round and gets through easily, picks up 4 points. Nice juke from Ninja. A 12-8 jam for Helsinki, and Helsinki had a jammer penalty in that jam. Okay, we're going into the next jam with Helsinki one blocker in the penalty box. So Dublin has a slight advantage going into this game. We have 2-2 Malu jamming for Helsinki and 8-3 dashing through the snow for Dublin. And there goes dashing through the snow, quickly out of the pack. Really nice hops on the inside lane. But Malu is not far away and is also out of the pack on their scoring round. But dashing through the snow calls off the jam quickly. Dublin is asking for a penalty. Right, we have an official review for requested Dublin. From Dublin. I would guess that it was for the late hit when the jam was being called. Let's wait till we hear from our Sid in the Zebra Huddle, who is communicating to us announcers here what's happening. So each team has one official review per period. And if you can ask for a penalty that wasn't called, or you can ask for a penalty that was called to be, how do you say it? Made to go away. And if the referees agree with you, you get to keep your
official review, and if they disagree with you, you will lose it, and you can only use it once per period. Okay, so the score difference for this game is now 202 points for Helsinki, with Dublin 130 points. And now we have some more information about the official review requested by Dublin. So Dublin is requesting a back block on Helsinki Jammer 2-2 on this last jam. And we will soon hear what the officials decide. And it looks like Malu is sitting in the penalty box. So the penalty was called. Yes. And there is a late hit penalty called to HRD, so Helsinki Jammer 2-2. So Dublin is going into this jam with a power jam. Helsinki also has one blocker in the penalty box, so Dublin has quite an advantage. But Querica and Pale are doing a great job holding Powell. Dublin has taken one of the Helsinki blockers as a goat, and Powell is through for a lead. Pale picks up a penalty, number 4 for Helsinki. Powell is going on their first scoring round, escaping number 7-7 from Helsinki. But Malu is out of the box and going for the scoring round. Both jammers trying to go through the triangle from the exactly same spot. That's also always interesting to see. And Malu picks is up a forearm penalty. It's being sent to the box again. So Powell is now going for more points. And all blockers on track for Helsinki. One blocker in the box for Dublin. We have again 3 blockers for Helsinki on the track against Dublin's 4. Powell trying to make their way on the scoring round behind Helsinki blockers. But there is again that white triangle of Helsinki in the front of the pack. Malu is back on track, hitting the back of the pack with the solid triangle from Dublin. Pale is recycling Powell. Both jammers are stuck. It's a very tight pack in turn number 2. Okay, Helsinki going on a bit of a 4 defense there, actually 5-5 defense with the jammer as well, defending and trying to kill the power jam. That was a huge jam for Dublin. It's a 12-0 jam, and it is what Dublin needs right now. All right. Okay, so Helsinki is requesting a timeout, a team timeout. And I think this is a good opportunity to remind you all that we are still in Saturday, but on Sunday after this tournament we have an amazing after party at the Bar Lus, or in Finnish you would probably say Lose, but here we try to be a bit more international, so we'll say Bar Lus. So we have an after party with a free entry starting at 7 at night, so you still have time tomorrow to see all of the games and then go to the after party. And I've heard that there's an amazing playlist with a lot of Britney Spears songs.
So be there. We're ready for the next jam. We have Ninja number 286 lining up for Helsinki and 23 Green Halkuni for Dublin. Dublin is doing a pivot line start. It's an official timeout. And actually, for the first time in this game, we see Helsinki starting with this diamond kind of formation, which is a first for this game, I think. I think the jammer line has been very popular in this game. Both teams trying to play in the jammer line and keep a very tight pack. It will be interesting to see how this plays out. Yes, it might seem that both of the teams are trying out a bit of new strategies. Yes. The score difference is a little bit tighter again. It is 60 points. Yes, Dublin is really catching up, and that last jam really was a fiery one for Dublin. I think they had 2 power jams situations in that jam though. Exactly, that must feel nice. Yes. Really encourages you to fire up that game. It seems that Dublin has a 4 jammer rotation, whereas Helsinki has only 3 jammers going on the track regularly. The jam is on the way, and all the blockers do a last second change to the jammer line. It almost looked like Ninja was going to get through, but now they have all 4 blockers in front of her. And Green Halkuni is through on the inside, picks up lead jammer. And Ninja picks up a forearm penalty and sits in the penalty box. Green Halkuni is back in the pack, picking up points. Another power jam for Dublin. Number 2-3, Green Halkuni nicely spinning on the outside lane, escaping the pack on their first scoring round, picking up 4 points. And is met by Helsinki triangle and Predator guarding the inside lane. Helsinki doing a great job reforming in front of Green Halkuni. Now Ninja is also out of the box and struggling at the back of the pack. Getting some offense from Komia. And there goes Green Halkuni. Really sneakily. Helsinki completes a star pass. Now we have Komia jamming for Helsinki, but Green Halkuni calls off the jam. Yes, this is was a very wise call for Dublin, seeing Komia with the pivot hat and calling off the jam. 8-0 jam for Dublin. They are closing that difference down. We have 6 minutes and 42 seconds left in the second period. And the score difference is 52 points at the moment. We have Mia for Helsinki and dashing through the snow for Dublin. Mia gets through on the inside for lead jammer. Dashing through the snow, still in the pack, star in hand, while Mia is getting packed for the first scoring round. Mia a bit struggling behind that Dublin wall. Querica doing offense, and Mia is through for 4 points. Dashing through the snow is being recycled to the back of the pack by 7-7 Ruotsalainen from Helsinki, and yet again we see this pair blocking from number 4 and 7-7 from Helsinki, a really strong pair of blockers there. Mia has been hit out and recycled by number 167 from Dublin. Mia dashing through the snow, was hit out by number 4 Palle from Helsinki. Mia gets through for another 4 points. It's an 8-0 jam for Helsinki so far.
And we have dashing through the snow out of the pack on the first initial pass, and Mia calls off the jam, picking up 4 more points. Dublin has their pivot in the box, starting the next jam. Okay, so that was a 12-point jam for Helsinki, while Dublin did not score any points, so that was a 12-0 jam. We have number 22 Malou jamming for Helsinki and 101 Powell for Dublin. Both jammers in the very tight pack. Again, we see these jammers trying to go from the same spots that are being made open for them. So, and Malu gets through an initial pass, picks up lead. Dublin pivot is back on track also. All right. Powell still fighting on the initial pass, star in hand. And it's a star pass for Dublin. So it's RG Bargy jamming for Dublin now, and Helsinki seems to be running the jam, not calling it off. Taking their chances with a pivot jamming, and RG Bargy gets through for 4 points, matching the 4 points Malu had. Never underestimate a pivot. Yes. How many points did Malu so that's a in the end? 4-4 jam. It's the full 4 points, so it's an 8-4 jam. No, it's an 8-7 jam for Helsinki. No, what's going on with the score? So it was a 7-4 jam for Helsinki. And we have Ninja for Helsinki and Green Halkuni for Dublin. Both jammers still in the pack. A very aggressive pack and very tight. Yes, these are the last few minutes to try and score as much as points. Green Halkuni does a great Apex jump on the inside and picks up lead. Really nice track awareness, just nearly keeping the toe stop on the track. Helsinki completes a star pass to number 4, Pale. Green Halkuni chooses to run the jam. This time Dublin taking their chances with a pivot. Green Halkuni finds an easy way through on the outside, picks up 4 points. Pale chooses to play defense. Yes. Helsinki doing a 5-person defense. They have a safe lead, so they can do that. Yes, we rarely see this kind of defense, all players defending. The pack is literally not moving at the moment. Yes, the pack is very much immobile. This must be very tiring for the skaters, but also we have only 1.5 minutes left in the period clock, so this is also a way for the skaters to save some energy. It would perhaps make sense for Dublin to call the jam and try to get 2 more jams in, because we only have 1 minute and 15 seconds left in the game. And Pale gets through for 4 points. Green Halkuni is still stuck in the pack, and the jam comes to its natural end. Yes, knowing how to play the time is an essential part of roller derby. That's a very good point. But I think we can get at least 1 jam. Yes, we have 156 MIA for Helsinki and 83 dashing through the snow for Dublin in what is probably the last jam of the game. And we're off. Both jammers trying to make their way out of the pack. MIA in the front, spinning and getting a little help from Yemina Lugara, and not so little help. That was a great offense.
It was like doors opening for MIA. Yes. Catching that lead jammer status. And Dashing a through the big snow. hit from Hit out. 1-3 Jemina Lugora. Recycled Seiki all the way dashing to the through back. the snow out. But dashing through the snow is out of the pack, escaping from the inside lane. The period clock is down to 0, so this is the last jam, and Mia calls it off. That And indeed was the last jam. And we have the unofficial score still on the board. We're waiting for the last official points. so Helsinki upset the predictions by quite a lot. That is very true. This was indeed a great game, very exciting to watch. And I hope that all you here in Pasila enjoyed this game, and also you watching behind the stream. And that is the final score. Helsinki Roller Derby wins with 227 to Dublin's 166. Congratulations, Helsinki AllStars and Dublin Mighty Dubs for an excellent game here. And good luck to Mighty Dubs on your second game today against Oulu A team. Thank you.
No niin, tervetuloa tänne Pasilan urheiluhallille Hard Block Live-turnaukseen ja lauantain toiseen peliin, jossa kohtaavat Helsinki Roller Derbyn C-Kasetti ja Dirty River Roller Derbyn B-joukkue Boss-Ankat. Aivan mahtava nimi. Täällä teitä viihdyttävät Ana ja Saana. Tämä on päivän toinen peli. Aiemmin tänään toisensa kohtasivat Helsinki Roller Derbyn AllStars sekä Dublin Roller Derby. Ja edellinen pelihän päättyi Helsinki Roller Derbyn AllStarsien voittoon. Mutta nyt on syytä katseet kohdistaa jo seuraavan peliin, sillä minuutin päästä alkaa päivän toinen peli. Ja tänään C-Kasetin riveissä pelaavat numero 05 Pirueti, 07 Kilju, 15 Vihanna, 17 Haukka, 111 Darja, 25 Nästi, 360 Karma, 41 Spicy, 434 Sonia, 45 Morso, 47 Janina, 5 Aave, 50 Luna, 65 Kiiski, 777 Mytty, 808 Nitro Baby ja 91 Skandaali. No niin, ja ensimmäiseen peliin lähdössä Turun puolelta numero 29 Kisu. Ja Helsinki Roller Derbyltä jammaa numero 15 Vihanna. No niin. Vihanna ottaa nopean liidin, siinä ei montaa sekuntia mennyt ja saapuu näin ensimmäiselle pistekierrokselleen. Ja sieltä on Turun jammeri myös selvittänyt tiensä pakasta ja jami koolataan. Tämä ensimmäinen oli varsin lyhyt jami ja se tiesi 3 pistettä Helsinki Roller Derbyn C-Kasetille. Seuraavan jamin lähdössä Turulta numero 23 Mellanpakka. Ja Helsinki Roller Derbyltä numero 65 Kiiski. Siellä on kova paini käynnissä ja kummatkin jammerit vielä jumissa seinässä. Ja heti kun näin sanoin, niin liidi vihellettiin tietenkin C-Kasetille. Siellä heti C-Kasetin jammerin perässä myös Boss-Ankkojen jammeri ja samaan aikaan myös Boss-Ankoilta yksi blokkeri joutuu tuonne boksiin istumaan rangaistusta. Ja Helsinki koolaa jamin ennen kuin Boss-Ankkojen jammeri ehtii pakkaan, ja tämähän on hyvin strateginen veto koolata jami ennen kuin vastustaja ehtii pisteille. Seuraava jamiin Helsinki Roller Derbyltä lähtee jammaamaan numero 05 Pirueti. Ja Boss-Ankoilta 222 Suoranta. Siellä C-Kasetin jammeri paini etupakassa ja tuli lyödyksi ulos. Boss-Ankat aloittivat tämän jamin yhden blokkerin alivoimalla, mutta nyt näyttää siltä, että nähdään pelin ensimmäinen jammeri-penalti. Sieltä menee Helsinki Roller Derbyn C-Kasetin jammeri tuonne boksiin 30 sekuntiksi istumaan. Tämähän muuttaa tätä menoa tuolla radalla sen verran, että kun oma jammeri on siellä boksissa, niin voi blokkerit sitten rauhassa keskittyä, vastapuolen jammerit rauhassa keskittyä pelkkään puolustamiseen. Sekään ei ole aina aivan helppoa, etenkin kun siellä on Turun pelaajilta 2 blokkeria istumassa tuolla penaltiboksissa.
Ja näin myös vapautuu Helsingin jammeri sieltä. Molemmat jammerit kierroksilla. Ja Turun jammeri työstää sieltä itsensä ulos pakasta ja saa tehtyä itselleen ja joukkueelleen 4 pistettä. Helsingin jammeri tulee komeasti lyödyksi ulos radalta ja joutuu näin kiertämään tuonne pakan taakse. Ja haastaa siellä nytten Turun blokkereita päästen läpi tästä pakasta ja skoraten pisteitä joukkueelleen. Sieltä oli oikein hienoa hyökkäystä Turun blokkerilta 32 ja sen avulla oma jammeri pääsi sieltä hienosti pakasta. Seuraavaan jamin lähdössä Boss-Ankolta numero 29. Ja Helsinki Roller Derbyltä numero 808. No niin, tässä on hyvin aikaa sitten luetella Boss-Ankkojen rosteri. Sieltä löytyy 1312 Catnip Everbean, 222 Suoranta, 23 Mellan Pakka, 29 Kisu, 314 Monster Mash, 32 Vuorinen, 34 Mastma, 47 Hauli, 77 Varis. Ja näin tuli tämä official timeout päätöksensä ja seuraava jami vihelletään pian käyntiin. Ja näin käynnistyy jami. Siellä on yksi Turun blokkereista istuu boksissa ja Helsinki ottaa nopean liidin. Se oli kyllä varsin nopea. Turun jammeri painii tuolla pakassa sillä aikaa, kun Helsingin jammeri pokkaa 4 pistettä joukkueelleen. No niin, ja Turku on tehnyt Star Passin. Siellä pivotti 1312 Catnip Everbean on uusi jammeri. Ja nopeat 4 pistettä sieltä ottaa Helsinki ennen kuin Turku ehtii ainuttakaan pistettä tällä kierroksella saada. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 23 Mellan Pakka. Helsinki Roller Derbyltä jammaamassa numero 15 Vihanna. Viides jami lähtenyt käyntiin ja sieltä yksi pelaajista sai niin sanotun false start-varoituksen. Silloin kun tämmöisen varoituksen saa, niin pitää niin sanotusti yieldata, eli hetkeksi antaa mahdollisuuden niille muille mennä siitä itsestä ohi, kun on varaslähdön ottanut. Siellä Helsingin jammeri on tehnyt jo 1 pisteet joukkueelleen. Sieltä sai heti jamin alkuun nopean liidin tuolta sisälaidalta ja sisälaitaa hyödyntää nytkin ottaessaan toiset pisteet. Myös Turun jammeri on päässyt pakasta
ja lähestyy pisteitä. Ja jännittävä tilanne, että Dirty River Roller Derbyn B-joukkuetta ei ole hetkeen nähty radoilla, eli tämä on meille täysin uusi joukkue. C-Kasettia sen sijaan nähtiin viime kauden ykkösdivarissa. Sitten seuraavan kerran, jos haluaa näitä joukkueita päästä katsomaan, niin Boss-Ankat pelaa ensimmäisen divaripelinsä 11. tammikuuta Tampereella Räy-yhdistelmäjoukkuetta vastaan. Räy-yhdistelmäjoukkueeseenhan kuuluu Rovaniemi ja sitten Riverdale B. Ja jos C-Kasettia haluaa seuraavan kerran tulla katsomaan, niin sehän onnistuu 25. tammikuuta Turussa, jossa hekin kohtaavat yhdistelmäjoukkueen tällä kertaa Joku Seinän, johon kuuluu siis Joensuu, Kuopio ja Seinäjoki. Ja nämä roller derby-turnauksethan eivät olisi mitään ilman meidän mahtavia toimitsijoita. Tällä hetkellä täällä Pasilassa meillä on tänään luistimilla toimitsemassa eli tuomaroimassa Johnny Z. Bravo, Wonder Zebra, Dr. Watt, Pyry, The Horace Whistler, German Angst, Esa ja Joonas. Ja toimitsijapuolella nähdään Dan, Stormakten, Countdown, Beethoven, Slati, Agricola, Holy Sheet, Juggernaut, Koma ja Kake. Iso käsi kaikille tuomareille ja toimitsijoille, jotka mahdollistatte nämä turnaukset. Iso käsi myös kaikille vapaaehtoisille. Turnauksia olisi hyvin vaikea järjestää ilman kaikkia vapaaehtoisia ja järjestäjiä. Tämän pelin jälkeen ei kannata myöskään lähteä vielä karkuun, koska 16.30 nähdään vielä yksi peli, jossa pelaavat jo aiemmin tänä aamuna nähty Dublin vastaan Oulu Roller Derbyn A-joukkuetta. Ja eikä siinä vielä kaikki, koska huomenna on vielä 3 muuta peliä. Sieltä löytyy 9.45 Dock City vastaan Dublin, 12.30 Helsinki Roller Derby B vastaan Oulu Roller Derby A ja kello 15 Helsinki Roller Derby A vastaan Dock City. Eli siis koko viikonlopun täydeltä jännittävää ja erittäin kutkuttavaa derbyä. Erittäin hienoa saada tänne Helsinkiinkin näitä kansainvälisiä joukkueita. Näitä on aina ilo seurata kovatasoista derbyä ja upeita pelejä. Ja nyt sitä saa tänä viikonloppuna täällä Hard Block Live-turnauksessa.
Siellä joukkueet pitävät itseään lämpimänä. Nämä pitkät pelikatkot joskus kuuluvat derbyyn ja silloin on hyvä pelaajienkin pitää itsensä lämpimänä. Yleisö voi pitää itsensä lämpimänä muun muassa nauttimalla kahvion palveluita ja tarjottavia. Ja snacksithän offisiaaleille tänään tarjoaa K-Market Pasila. Ja näin tuli tämä official timeout päätökseensä. Seuraavaan jamiin lähdössä Boss-Ankoilta numero 29 Kisu. Ja Helsinki Roller Derbyltä numero 05 Pirueeti. Ja näin lähti tämä jami käyntiin ja siellä Helsingin jammeri painii etupakassa, mutta tulee lyödyksi ulos radalta ja joutuu näin ollen kiertämään tuonne aivan pakan taakse. Ja liidin nappaa Boss-Ankkojen jammeri. Sieltä hän lähestyy pakkaa keräämään ensimmäisiä pisteitä. Sieltä hän kerää itselleen 4 pistettä ja koolaa jamin poikki. Helsinki jää tässä jamissa nollille. Seuraavaan jamin Helsinki C-Kaseteilta lähdössä jammaamaan numero 808 Nitro Baby. Ja Turun Boss-Ankoilta 23 Mellan pakka. Boksi on tyhjänä, eli siellä on molemmat joukkueet täysilukuisena radalla ja nopean liidin ulkolaidalta itselleen nappaa Helsingin jammeri 808. Ja näin Turunkin jammeri selvittää tiensä ulos pakasta samalla kun Helsingin jammeri kerää itselleen pisteet ja koolaa. Siellä oli hieno vauhdikas kooli. Seuraavaan jamin lähdössä Boss-Ankoilta 222 Suoranta. Ja Helsingin C-Kaseteilta numero 15 Vihanna. Jami lähti vauhdikkaasti käyntiin ja molemmat jammerit tulivat lyödyksi ulos tuolta sisälaidalta, mutta näin ottaa Helsingin jammeri joukkueelleen lead jammer statuksen. Samalla kun Turun jammeri tulee lyödyksi ulos. Tämä lead-statushan on äärimmäisen strateginen ja tärkeä derbyssä, sillä se antaa
liidin omaavalle joukkueelle mahdollisuuden päättää jami silloin, kun hän niin haluaa. Nyt on taas jännittävä tilanne, kun jammerit lähestyvät pakkaa lähes vierekkäin. Helsingille tästä jamista 6 pistettä, Turun jäädessä nollille. Kokonaispistetilanne tällä hetkellä 45 Helsingille ja 17 Turulle. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 29 Kisu. Ja Helsingiltä numero 65 Kiiski. Siellä Kisu työntää etupakassa 2 Helsingin blokkeria ja näin selvittää tiensä pakasta. Samalla kun Helsingin jammeria kierrätetään pakan taakse. Boss-ankoilla on lead-status tällä hetkellä ja Boss-ankojen jammeri on nyt ensimmäisellä pistekierroksellaan. Siellä taistelee kovaa Helsingin seinää vastaan. Siellä ei pitkään ehdi omat blokkerit auttaa omaa jammeria, kun pitää heti keskittyä myös siihen puolustukseen. Sieltä nähdään Turulta yhteishyökkäystä, sillä Helsingin jammeri on tuolla penaltiboksissa tällä hetkellä. Ja näin ollen voivat Boss-ankat auttaa omaa jammeriaan ihan sydämensä kyllyydestä. Ja hienosti jäi siellä radan sisäpuolelle, tai pysyi radan sisäpuolella Turun jammeri, vaikka häntä kovasti siellä hitattiin ihan radan reunalla. Ja näyttääpi siltä, että seuraavaan jamiin saadaan tämän pelin ensimmäinen poverilähtö. Siellä on Helsingin jammeri tuolla rangaistusaitiossa ja näin ollen sitten Turku voi aloittaa seuraavan jamin ylivoimalla. Siellä on boksissa myös kummaltakin joukkueelta 1 blokkeri. Turulta lähtee tähän ylivoimalähtöön numero 23 Mellan Pakka. Erittäin hienoa puolustusta C-Kasetilta ja myös hienoa ja toimivaa hyökkäystä Boss-ankoilta. Ja niin Turun jammeri nappaa itselleen liidiin. Sillä aikaa on Helsingin jammeri jo palannut radalle ja selvittänyt tiensä pakan läpi jo kertaalleen ja tulee näin ensimmäiselle pistekierrokselle. Ja sieltä Turku koolaa strategisesti juuri kun Helsingin jammeri on saapumassa ensimmäisille Tässähän kävi pisteille. niin hassusti, että vaikka C-Kasetti aloittikin alivoimalla, eli jammeri oli tuolla penaltiboksissa, niin he silti nappasivat tästä jamista 7 pistettä, kun taas Boss-ankat saivat tästä jamista 4 pistettä. Seuraavaan jamiin lähdössä Turulta 222 Suoranta. Helsingiltä jammaa numero 05 Pirueti. Ja Turku nappaa itselleen liidin. Ja nyt kävikin niin, että Helsingin jammeri 05 joutuu rangaistusaitioon istumaan hetkeksi. Sillä aikaa Turun jammeri kerää joukkueelleen pisteitä. Ensimmäiset 4 pistettä tälle jamille on taskussa ja sieltä hän saapuu seuraaville. Ja hienosti käyttää sisälaitaa ja sujahtaa suorastaan pakan ohi. Joo, erinomaista hyökkäystä Boss-ankoilta omalle jammerilleen. Siellä avataan sisälaitaa niin kuin vanhat tekijät. Ja Turku koolaa jamiin. Ja nyt näyttää siltä, että Turku saa toisenkin ylivoimalähdön heti tähän, lähes heti perään. Edellinen jami oli hieno
Boss-Ankoille. Sieltä Boss-Ankat ottivat joukkueelleen 8 pistettä. Kokonaispistetilanteen näin ollen 52 C-Kasetille ja 39 Turun B-joukkueelle. Turulta lähdössä tähän ylivoimalähtöön 29 Kisu. Ja hienosti hän selvittää tiensä pakasta, vaikka siellä C-Kasetilta tulikin kovia hittejä. Helsingin jammeri on nyt initial passilla, kun taas Turun jammeri on keräämässä joukkueelleen ensimmäisiä pisteitä. Helsingin jammeri on ottanut hatun pois päästään. Tämähän on täysin mahdollista ja täysin laillista sillä erotuksella, että ilman, että hattu on päässä, jammeri ei voisi korata pisteitä, mutta initial passillähän se ei haittaa, sillä silloin ei niitä pisteitä muutenkaan ole jaossa. Ja oli kyllä hieno piruetti siellä C-Kasetin jammerilta. Tästä jamista 4 pistettä Turulle, 0 C-Kasetille. Tässä kyllä menee nämä joukkueiden nimet täysin sekaisin, kun on joukkueiden nimiä, seurojen nimiä ja kaupunkien nimiä, niin yrittäkääpä tässä nyt pysyä sitten perässä. Onnea siihen. Pelikellossa on aikaa ensimmäistä periodia vielä rapiat 14 minuuttia. Ja siis se tarkoittaa, että olemme ensimmäisen periodin puolivälin jo ylittäneet. Pistetilanne on kutkuttavan tasainen 52-43 tällä hetkellä. Joo, tässä voi kyllä tapahtua ihan mitä vaan.
Käydään tässä välissä vielä taas kerran tämän pelin tuomarit läpi. Eli täältä löytyy Zebra-paidoissaan tänään Johnny Z. Bravo, Wonder Zebra, Dr. Watt, Pyry, The Horse Whistler, German Angst, Esa ja Joonas. Ja toimitsemassa tänään täällä Dan, Sturmakten, Countdown, Beethoven, Slutty, Agricola, Holy Shit, Juggernaut, Koma ja Kake. Suuret kiitokset kaikille tuomareille ja toimitsijoille ja edelleen kaikille vapaaehtoisille ja kaikille, jotka tämän turnauksen mahdollistavat. Täällä on taas käynnissä varsin pitkä official timeout, mutta kuten sanottua, nämähän kuuluvat derbyn välillä nämä pelikatkot, vaikka nyt ehkä eletään tällaisia poikkeuksellisen pitkäkestoisia official timeoutteja. Joo, normaalistihan normitilanteissa niin tässä jamien välissä on se 30 sekuntia. Ja sitten nämä official timeoutit voi olla aina tämmöisiä niin pitkiä kuin tarvii, mutta sitten esimerkiksi noi team timeoutit, niin nehän on vain minuutin pituisia. Ja juuri kun päästiin sanomasta, niin sieltä tuli rolling whistle, mikä tarkoittaa, että joukkueet valmistautuvat seuraavaan jamiin. Sieltä on Boss-Ankkojen puolelta lähdössä numero 23, Mellan Pakka. Ja Helsingiltä numero 808 Nitro Baby. Molemmilla joukkueilla 3 blokkeria radalla. Ja nopean liidin sisälaidalta ottaa numero 808 Helsingille. Sillä aikaa pakassa painii Turun jammeri ja tulee lyödyksi ulos ja kierrätetyksi tuonne pakan taakse. Roller derbyssähän, mikäli ajautuu tuonne radan ulkopuolelle, niin on kierrettävä kaikkien niiden pelaajien taakse, jotka ovat tämän kyseisen pelaajan edessä olleet aiemmin. Näyttäisi siltä, että siellä on Turun jammerilla ikävä tilanne. Siellä on irtonainen toe stop, mikä vaikeuttaa tätä pelaamista huomattavasti. Kyllä on itsekin usein huomattu, että kun se toe-stoppi siitä lähtee, niin silloin vasta huomaa, kuinka paljon sitä oikeasti käyttää, kun luistelu muuttuukin yhtäkkiä todella vaikeaksi. Helsinkihän käyttää tätä tilannetta surutta hyväkseen ja tahkoo pisteitä. Siellä on Nitro Baby jo 16 pistettä saanut Helsingin joukkueelle.
Sieltä hän saapui uusille pisteille ja sai sieltä osakseen aika suuren hitin numerolta 1312, joka joutuikin tämän johdosta boksiin. Siellä tuli jotain tuhmailtua. Tässä on nyt erikoinen tilanne käynnissä, sillä tosiaan Helsingin jammeri siellä luistelee yksin radalla, kun Turun jammeri on poistunut radalta. Ja nyt taas ottaa 4 pistettä joukkueelleen. Tässä vaiheessa Helsinki on tässä jamissa napannut itselleen jo 24 pistettä. Joo, tämmöinen tilanne on aika mukava noille Helsingin blokkereille, kun he voivat keskittyä ihan vaan siihen hyökkäämiseen omalle, kun ei tarvitse puolustaa ollenkaan. Nuo varusteisiin liittyvät toimintahäiriöt ovat aina hyvin valitettavia, mutta niitä joskus sattuu, vaikka kuinka hyvin etukäteen valmistuisikin. Turulta lähdössä seuraavaan jamiin 222 Suoranta. Ja Helsingiltä numero 15 Vihanna. Ja näyttää siltä, että kumpikin joukkue on täysilukuisena lähdössä seuraavaan jamiin. Pistetilanne tällä hetkellä 80 C-Kasetille ja 43 Boss-Ankoille. Ja periodikellossa aikaa hieman vajaa 12 minuuttia. Eli tässä on vielä aikaa tapahtua ihan mitä tahansa. Viidestoista jami vihelletty käyntiin. Kumpikin jammeri siellä pakan takana painimassa. Helsingin jammeri ehti saada itselleen lead-jammer-statuksen ja sen hän saa silloin, kun ohittaa kaikki vastustajan blokkerit. Ja silti, vaikka hän sen leadin sai ja ohitti jokaisen Turun blokkerin, niin jäi silti tuonne pakkaan ja tuli kierrätetyksi tänne pakan taakse. On kyllä Turulla ollut todella hyvää puolustusta, että sieltä on Helsingin jammeri meinannut pujahtaa vaikka kuinka monta kertaa ohi, mutta aina siellä on oltu hereillä ja lyöty ulos. Ja näin koolaa Helsingin jammeri jättää molemmat joukkueet 0 pisteelle. Joo, kuten tuossa aiemmin Saana sanoikin siitä, että kun tulee lyödyksi ulos radalta, niin sitten pitää kiertää aina sen lyöjän ja kaikkien muiden taakse, jotka ovat olleet sun edessä, kun silloin radalla vielä olit, niin tätähän käytetään myös sitten paljon strategisessa mielessä, että tossakin äsken näki sellaista kuin kierrätys, kun pelaaja lyödään ulos radalta ja sitten lähdetään juoksemaan sinne pakan taakse, niin sehän tarkoittaa sitä, että se uloslyöty pelaaja joutuu kiertämään sinne kaikkien taakse ja se on hyvä tapa pelata aikaa. Turun jammeri otti joukkueelle liidin ja Helsinki aloitti tämän jamin 2 blokkerin alivoimalla. Siellä tälläkin hetkellä on boksissa 2 Helsingin blokkeria ja ainoastaan 2 Helsingin blokkeria siis radalla. Nyt siellä on tasapuolisesti kummaltakin joukkueelta 1 blokkeri boksissa. Eli lähdetään seuraavaan jamiin 3 vastaan 3 tilanteesta. Edellisestä jamista 8 pistettä Boss-Ankoille ja 0 Helsingille. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 23 Mellan Pakka. Ja Helsingiltä numero 05 Pirueti jammaamassa. Siellä taas jammerit ihan peräkanaa luistelemassa. Nyt on jännä tilanne. Hienosti Helsingin jammeri nappasi sieltä nopeasti itselleen kaikki pisteet ja koolas välittömästi ennen kuin Turun jammeri ehti pakkaan pisteille lainkaan. Helsingiltä seuraavan jamin lähtee jamamaan numero 808 Nitro Baby. Ja Turulta 222 Suoranta.
Turulla hienoinen blokkeri alivoima. Heillä on pivotti aloittaa jamin penaltiboksista. Helsingillä joukkue täysilukuisena radalla. Sieltä tuli taas hieno lyönti Turun 1-3-1-2 ja hän nyt kun äsken selitin sitä kierrätystä, niin hienosti kierrätti Helsingin jammeria tonne ihan pakan taakse. Liidi on C-kasetilla ja Turun Boss-Ankkojen jammeri siellä painii pakassa ja heti kun tämän sanoin, niin hän sieltä tietenkin selvitti tiensä ulos. Siellä Turun jammeri painii pakan keskellä ja tulee lyödyksi ulos. Siellä on kovaa puolustusta C-kasetilta. Joo, siellä C-kasetin blokkerilta tuli hieno uloslyönti ja kierrätys. Ja samaa tekee myös Turku. Helsingin jammeri koolaa jamin poikki. Seuraavaksi Helsingiltä lähdössä jammaamaan numero 15, Vihanna. Ja Boss-Ankoilta 29 Kisu. Boss-Ankat pyytävät official reviewta. Official review hän tarkoittaa sitä, että joukkue voi haastaa jonkun tuomareiden päätöksen, joko tehdyn tai tekemättä jättäneen päätöksen. Nyt odotetaan ihan tuolin reunalla, että mitä siellä on pyydetty käsiteltäväksi. Katsotaan, mitä meidän myyrä sieltä meille viestittää. Näyttää siltä, että Turun joukko on ottanut tämän official reviewn käyttääkseen sen time-outtina. Näinkin voi tehdä. Ja näin kuultiin rolling whistle ja joukkueet ovat taas radalla valmiina seuraavaan jamiin. Tosiaan Helsingiltä jammaa seuraavaksi numero 15 Vihanna. Ja Boss-Ankoilta 29 Kisu. Jami alkaa siellä vauhdikkaasti. Helsingin jammeri juoksee pakan läpi ja nappaa itselleen liidin. Vajaa puoli kierrosta hänen jälkeensä tulee Turun jammeri. Helsingin jammeri koolaa niin, että saa itse 3 pistettä ja Turulle tästä jamista 1 piste. Seuraavaan jamiin lähdössä Turulta 23 Mellan pakka. Ja Helsingiltä numero 65 Kiiski. Siellä on molemmat jammerit jumissa seinissä, mutta ja sieltä nopeaan kuitenkin liidin joukkueelleen saa Helsingin C-kasetin jammeri Kiiski. Turun jammeri aivan kannoilla. Näissä hetkissä on aina mielenkiintoista nähdä, mitkä ovat joukkueen ratkaisut ja kuinka nopeat koolit sieltä tulee. Tässä on ollut näitä nopeita jameja jonkin verran, missä jammerit on päässyt just peräkanaa sieltä pakasta.
onko meillä ollut ollenkaan näitä täysimittaisia 2 minuutin jameja tässä pelissä? Ei ole tainnut olla. Katsotaan saadaanko sellainen tässä vielä. Helsingiltä jamaamassa numero 05, pirueeti. Ja Turun numero 222 nappasi sieltä nopean liidin. Siellä oli sisälaita aivan tyhjänä ja sieltä pääsi helposti luistelemaan. Mutta nyt hän on pisteillä ja nyt joutuu kyllä painimaan siellä Helsingin kovaa kolmiota vastaan. Kova on kolmio myös Turun musta kolmio tuolla etupakassa. Siellä pirueeti pitkään paini, mutta pääsi nytten Starpassin avulla sitten passaamaan tuon hatun ja jammerilta tälle pivotille. Ensimmäistä periodia jäljellä 4 minuuttia ja pistetilanne tällä hetkellä C-Kasetille 97 ja Boss-Ankoille 60. C-Kasetilta jammaamassa numero 808 Nitro Baby. Ja sieltä Boss-Ankat nappaa liidin ja lähestyy ensimmäisiä pisteitä samalla kun C-Kasetin jammeri on vielä initial passilla. Eli tällä ensimmäisellä taistelumatkalla pakan halki. Boss-Ankojen jammeri tulossa jo toiselle pistekierrokselleen, kun Helsingin jammeri on vielä initial passilla. Siellä pitkän etupakan etuosassa painija pääsee näin läpi. Ja nyt näyttää siltä, että Boss-Ankojen jammeri 29 joutuu hetkeksi boksiin istumaan. Ja hei, saadaanko me nyt tilanne, missä meillä on 2 minuutin jami? Hei, nyt taitaa kuule käydä just niin. Tässähän roller derbyssä on sellainen sääntö tai tällainen kuvio, että jos jammerilla on liidi ja hän boksiin joutuu, niin hän menettää sen liidin sitten siinä ja sitten pelataan se täysi 2 minuuttia. Tosiaan niille, jotka eivät roller derbyä mitenkään erityisen syvällisesti tunne, niin nämä jamithan kestävät se maksimissaan 2 minuuttia, mutta hyvin usein ne koolataan ennen 2 minuutin täyttymistä, mikäli se vain on mahdollista. Mutta on myös mahdollista pelata niin sanottua pitkää jamia, jolloin sitten mukiloidaan tuolla täydet 2 minuuttia. Tämä on kyllä ollut erittäin hyvä jami C-Kasetille. Siellä he on keränneet jo 12 pistettä tästä jamista. Katsotaan 16 pistettä lopullinen pistemäärä siitä jamista samalla kun Boss-Ankat sai itselleen 8 pistettä. Seuraavaan jamin lähdössä Boss-Ankoilta 23, Mellan pakka. Ja Helsinki roller derbyn C-Kasetilta 1-5 Vihanna. Siellä on boksi tyhjänä ja molemmat joukkueet täysilukuisen radalla. Pakka on tällä hetkellä aikamoinen sumppu. Siellä molemmat jammerit kovasti tekevät töitä päästäkseen läpi ja sieltä Helsingin Vihanna ottaa itselleen lead jammer statuksen. Ja hienosti sujahtaa sieltä ulkokaarteessa vastapuolen ohi. Ja yrittää nyt sisäreunalta pakan ohi, mutta tulee lyödyksi ulos. Vihanna takoo pisteitä joukkueelleen. Siellä on Turun jammeri vielä initial passilla ja joutuu nyt cut-rangaistuksen vuoksi tuonne
penaltiboksiin. Nyt käykin niin päin, että Helsinki saa tästä ylivoimalähdön seuraavaan jamiin. Blokkereita tosin on kummallakin joukkueella. Se 4. Tätä ylivoimaa lähtee suorittamaan Helsingiltä numero 65 Kiiski. Ja molemmat joukkueet tosiaan täysilukuisena radalla tuota Turun Jammeria lukuun ottamatta. Siellä on kyllä sekä hienoa blokkausta Boss-Ankoilta, mutta myös todella hienoa offensea C-Kasetilta sille omalle Jammerille. Boss-Ankkojen blokkeri joutuu direction-rangaistuksen vuoksi tuonne penaltiboksiin. Sehän tarkoittaa sitä, että on antanut turhan paljon kontaktia väärästä suunnasta. Roller derbyähän pelataan aina vastapäivään ja se on se sallittu pelisuunta. Luistella saa mihin suuntaan tahansa, mutta varsinaisesti hitata ei saa kuin ainoastaan derby-suuntaan. Ja mikäli tätä sääntöä rikkoo, niin joutuu tuonne rangaistusaitioon miettimään tekosiaan. Hienosti sieltä C-Kasetin jammeri vilahtaa ulkokaarteessa. Näin on taas boksi tyhjänä ja Helsingin jammeri saapuu taas pakkaan vauhdikkaasti. Siellä on kova Turun kolmio vastassa. Sieltä lähtee yksi Boss-Ankkojen blokkeri boksiin samalla kun C-Kasetin jammeri tulee pakkaan ja taistelee siellä Turun kovaa kolmioa vastaan. Helsingin jammeri koolaa tämän jamin poikki ja tämä oli varsin pisterikas jami Helsingille. Ja periodikello tuli nolliin, eli se tarkoittaa, että meillä on tässä väliaika ja vajaan vartin päästä sitten pelataan tämän pelin toinen periodi. Ensimmäinen periodi päättyy pisteisiin 133 C-Kasitille ja 68 Boss-Ankoille. Tehdään niin, että käydään hakemassa vähän kahvia ja nähdään tuossa vajaan vartin päästä uudestaan.
Welcome back to Hard Block Live Day 1. We're gonna do a little bit of a recap in English in case we have non-Finnish speakers here and at the stream. So now the second period of the second game of the day is about to start. Here playing today is Helsinki Roller Derby C-Kasetti and Dirty River Roller Derby Boss-Ankat. The score at the moment is 133 against 68 for C-Kasetti. And later today, we're gonna have one more game at 4:30, Dublin versus Oulu Roller Derby A. And wait, there's more today. Tomorrow, we're gonna have 3 more games. At 9:45, it's gonna be Dock City against Dublin. 12:30, it's gonna be Helsinki Roller Derby B versus Oulu Roller Derby A, and at 3, Helsinki Roller Derby A versus Dock City. And now the first jam of the second period is about to start. We have a power start for C-Kasetti with number 15, Vihanna, on the line. Ja näin vihellettiin toisen periodin ensimmäinen jami käyntiin. Tämä on herkullinen tilanne C-Kasetille, sillä heillä on poveri lähtö ja sieltä hienoa offensia tekevät Helsingin blokkerit jammerilleen. Helsingin jammeri Vihanna saapuu ensimmäisen pistekierrokselle ja nappaa sieltä 4 pistettä joukkueelleen. Turun jammeri seisoo jo boksissa, eli hän on tulossa sieltä juuri takaisin ja noin hän palaa sieltä radalle. Roller derbyssähän nämä perusjäähyt kestää 30 sekuntia, joista 20 istutaan ja 10 seistään merkiksi siitä, että kohta ollaan palaamassa radalle. Turun jammeri on ottanut jammerihatun pois ja painii siellä C-Kasetin kovaa seinää vastaan. Helsingin Vihanna on joukkueelleen takonut jo 8 pistettä tähän jamiin ja näyttää siltä, että Turun jammeri pääsi vihdoin pakasta läpi hattukourassaan. Ja sieltä kauniisti C-Kasetin jammeri luistelee unbothered sieltä sisälinjalta. Tämä oli iso jami C-Kasetille, 12 pistettä, Turun saadessa tästä jamista 0 pistettä. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 222 Suoranta. Ja Helsingiltä 65 Kiiski. Molemmilla joukkueilla on ainoastaan 3 blokkeria tuolla radalla. Ja sieltä Helsingin jammeri pujahtaa pakasta. Helsingillä tiukka seinä siellä, mutta Turun blokkerit antavat apuja omalleen ja näin Turun jammeri pääsee sieltä seinän läpi. Ja Helsingin jammeri koolaa jamin poikki. Tässähän nähdään myös, että nyt joukkueet tulevat eri päistä tänne radalle kuin äsken. Roller derbyssä on usein, ei aina, mutta usein tapana, että joukkueet vaihtavat nämä penkkinsä paikat päittäin tuossa erätauolla, niin kaikilla on tasapuolinen mahdollisuus aloittaa itseään edullisemmasta paikasta. Miten sen kukakin näkee, että mikä on omalle joukkueelle edullisin paikka aloittaa. Helsingiltä jammaamassa numero 05 Pirueeti. Ja Turulta 29 Kisu. Ja Kisu sieltä tulee kohti pakkaa ja kerää itselleen ensimmäiset pisteet tälle jamille. Sillä aikaa kun Turun jammeri on jo tuolla pistekierroksellaan, niin Helsingin jammeri on edelleen initial passilla, mikä tarkoittaa siis sitä, että hän ei ole vielä ensimmäistä kertaa tuosta pakasta läpi päässyt. Siellä on todella kovaa puolustusta Boss-ankkojen puolelta, mutta näyttää siltä, että Helsingin jammeri nyt pääsee pakasta läpi ja ensimmäiselle pistekierrokselleen.
Kisu siellä takoo joukkueelleen pisteitä. Hän on kerännyt tässä jamissa jo 8 pistettä ja nyt myös C-kasetin jammeri sieltä pakassa kerää itselleen myös pisteitä. Helsingillä tällä hetkellä hieman epäilyllinen tilanne, sillä heillä on 2 blokkeria tuolla penaltiboksissa ja ainoastaan 2 blokkeria siis radalla. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että seuraavan jamiin lähdetään Helsingin blokkeri alivoimalla. Ja nyt juuri kun tätä sanoinkin, niin näyttää siltä, että sinne meni vielä 3. Helsingin blokkeri tuonne penaltiboksiin. Joo, nämä on kyllä mielenkiintoisia tilanteita, kun joutuu siellä yksin puolustamaan, mutta hienosti se näytti sujuvan. Silti Turun jammeri sieltä pujahti pakasta, mutta saikin rangaistuksen ja nyt on poveri C-kasetilla. Kylläpä on jännittävä alku tälle toiselle periodille. Tässähän ehti tapahtua jo vaikka mitä. Sieltä koitti Helsingin jammeri päästä sisälaidalta ohi pakasta, mutta tuli lyödyksi ulos, mutta uusi yritys tuolta ulkolaidalta sitten tuotti tulosta. Oli siellä kyllä hienoa sprinttausta C-kasetin jammerilta. Ja näin saapuu myös Turun jammeri tuolta penaltiboksista radalle. Ja siellä on Helsingin blokkerit vastaan ottamassa, mutta varsin vaivattoman näköisesti Turunkin jammeri pääsee tuolta pakasta läpi luistelemaan. Nyt siellä taas jammerit luistelevat peräkanaa takaisin pakkaan. Turun jammeria kierrätetään siellä pakan taakse ja C-kasetin jammeri taisteli etupakassa ja nyt hänetkin kierrätetään taakse. Turun jammeri tahkosi juuri 4 pistettä joukkueelleen. Siellä on kovaa mähinää pakassa. Molemmat jammerit tällä hetkellä tuolla pakan keskellä painimassa. Sinnikästä taistelua siellä etupakassa oli Turun blokkerilla ja Helsingin jammerilla. Se oli varsin pitkä jami. Tuntuu, että tuossa ensimmäisessä periodissa jamit olivat pääosin aika lyhyitä. Joo, ja näkee kyllä nyt tästä pistetilanteestakin, että kummallakin joukkueella on aika paljon niitä pisteitä kertynyt. Että äskeisessä jamissa C-kasetti sai 12 pistettä ja Boss-Ankat 8. Nyt näyttää siltä, että Boss-Ankat ottavat official reviewn. Tosiaan näytti tuossa ensimmäisessä periodissa myös, että he olisivat ottaneet official reviewn, mutta se päätyikin sitten ihan tavalliseksi time outiksi, niin heillä on vielä käytettävissä tämä OR-nsä. Joo, molemmilla joukkueillahan on siis kummallekin periodille sekä ensimmäiselle että toiselle käytettävissään 1 official review. Ja hauska juttuhan on se, että mikäli tämän official reviewn voittaa, niin sen saa myös pitää, eli sitä ei menetä. Official review tarkoittaa sitä, että joukkue voi haastaa jonkun tuomareiden tekemän päätöksen tai päättämättä jättämisen. Ja sitä näkee myös, että tätä official reviewtä käytetään myös timeoutin merkeissä. Meillä on täällä tänään mahdollisuus ostaa arpoja ja myös joukkueet myyvät merchia tuolla, eli kipin kapin sitten pelin jälkeen kaikki sinne ostoksille. Täällä arvonnassa on aivan huikeita palkintoja. Täällä on paljon käsitöitä, on leipomuksia, on DRRD Baltic Circle Festival, hieronnan aika, Kari Rissanen, Electric Wonderland Tattoo, Levykap X, Honey Bunny, Niomi,
Pilates Barre and Glow tripla, Studio Kupu, Slurp Coffee, Venni Makkonen Art, Surf House tripla, Friends and Burgers tripla ja paljon muuta. Joo, hyvin ehtii vielä käydä ostamassa arpoja. Arvonnathan suoritetaan tänään viimeisen pelin puoliajalla, niin kiireesti ostamaan. Nyt saatiin tieto, että official reviewssa Boss-Ankat pyysivät forearm penaltia HRDn jammerille 808, mutta no call stands. Helsingiltä lähdössä jammaamaan numero 15 Vihanna. Ja Turulta 222 Suoranta, joka nappaakin heti liidin. Ja nyt taas on tämmöinen tilanne, että jammerit siellä luistelevat peräkanaa ja nopeaa luistelevatkin. Siellä oli kummallakin joukkueella kovat kolmiot valmiina. Ja näin päättyi tämä jami. Sieltä juuri vapautui Helsingin yksi blokkeri. Boss-Ankkojen pivotin jäädessä vielä tuonne penaltiboksiin. Näin ollen Turku lähtee seuraavaan jamiin yhden blokkerin alivoimalla. Ja näkee kyllä, että oli tiukka tilanne tuossa äskeisessä jamissa. Kumpikin joukkue sai 2 pistettä, eli tasapeli sen jamin osalta. Helsingiltä jammaamassa numero 65 Kiiski. Ja Turulta 29 Kisu. Ja Helsingin jammeri saa vauhdikkaan liidin siitä, kaatuu, mutta sehän ei menoa haittaa, se kuuluu lajiin. Nousee ylös ja jatkaa ensimmäiselle pistekierrokselleen. Sieltä lähti yksi Helsingin blokkeri boksiin, samalla kun Turun pivotti palaa takaisin radalle. Siellä hienosti Kisu työntää Helsingin pivottia sinnikkäästi, samalla kun Helsingin jammeri takoo joukkueelleen pisteitä. Ja Helsingin jammeri koolaa jamin poikki. Ehtii saada joukkueelleen 8 pistettä tästä jamista. Siellä taitaa olla taas official timeout, eli tässä meille kaikille pieni tauko sillä aikaa, kun tuomarit ja toimitsijat. Tässä välissä tahtoisin muistuttaa sekä yleisö että striimi-yleisö, että kaikkia pelaajia ja toimitsijoita ja vapaaehtoisia, kaikkia keitä kiinnostaa, niin viralliset jatkothan ovat sitten sunnuntaina kello 19 alkaen Barloosessa. Ja sinne on vapaa pääsy. Toivottavasti siellä on paljon turnausosallistujia. Ja nähdään toivottavasti siellä. Ja rolling whistle kajahtaa sieltä, eli 30 sekuntia seuraavan jamin alkuun. Roller derbyssä tässä tosiaan ilmoitetaan tämä 30 sekuntia jamin alkuun ja myös 5 sekuntia jamin alkuun. Tämä jami aloitetaan Boss-Ankkojen poverilla, eli siellä on Helsingin jammeri, istuu tuolla penaltiboksissa jamin alkaessa. Ja näin ollen Turun jammeri otti nopean liidin itselleen ja on jo ensimmäisellä pistekierroksellaan. Ja siellä oli kyllä hienoa hyökkäystä Boss-Ankkojen blokkereilta. Ja Turku koolaa jättäen Helsingin jammerin vielä hetkeksi boksiin, eli hyvin strateginen kooli. Tuolla penaltiboksissahan istutaan aina tämä 30 sekunnin rangaistus ja tästä 30 sekuntista 20 sekuntia istutaan ja viimeiset 10 sekuntia seisotaan. Eli näin voimme päätellä, että Helsingin jammeri ei tuolla enää kovin pitkään joudu olemaan.
Turulta lähtee seuraavaan jamiin 2-2-2 Suoranta. Ja siellä oli hienoa blokkausta HRDn Karmalta, mutta Suoranta pääsi sieltä pujahtamaan vapauteen. Helsingin Kiiski 6-5 on saapunut pakkaan ja on initial passilla. Ja samalla kuin Turun Jammeri on pistekierroksella. Helsinki tekee Star Passin ja Karma on C-Kasetin uusi jammeri. Siellä jammerit nyt luistelevat taas peräkanaa pakkaan. Oli edellisellä kierroksella älyttömän hienot pisteet Suorannalta. Tässä kyllä näkee hienoja taisteluita loppuun asti aina tuossa etupakassa, että siellä on sinnikästä työntämistä jammereilta ja todella hyvää yksin blokkausta kyllä blokkereilta. Tämäkin vaikuttaa olevan varsin pisterikas jami. Siellä on molemmat joukkueet ehtineet jo tehdä pisteitä joukkueilleen ja sieltä nyt etupakasta pääsikin lävitse numero 360 Karma, joka Starpassin jälkeen Helsingille jammaa. Nyt on kyllä tosiaan pisteitä. Tästä jamista on jo Turku kerännyt itselleen 16 pistettä ja Helsinki 11. Ja näin jami tuli päätöksensä. Oli todella pisterikas jami. Yhteensä siellä oli jaossa 27 pistettä, jos oikein laskin. Molemmille joukkueille siis. 11 C-Kasetille ja 16 Boss-Ankoille. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 29 Kisu. Ja Turku ottaakin tässä kohtaa timeoutin. Kummallakin tiimillä on siis mahdollisuus ottaa timeoutteja. Rolling whistle taas kajahtaa sieltä, eli lähdetään kohti seuraavaa jamia. Helsingiltä näyttäisi olevan lähdössä jammaamaan numero 05, Pirueti. Ja Turulta edelleen 29 Kisu. Kummatkin joukkueet on täysilukuisina radalla. Ja vauhdikkaasti lähtee jami käyntiin, siellä on aikamoista sumppua pakassa. Ja sieltä Kisu pujahtaa ulkolaidalta. Eikä kauaa perässä myöskään Helsingin Pirueti. Siinä on alle puoli radan mittaa näiden jammerien välillä etäisyyttä. Oi, nyt oli kyllä hieno pyörähdys C-kasetin jammerilta siinä vastapuolen seinän ympäri ja taas. Näitä ollaan kyllä häneltä taidettu nähdä tässä pelissä jo useampia. Joo, ja pieni kaatuminen matkan varrella, sehän ei menoa haittaa lainkaan, sillä se kuuluu asiaan. Joo, ja mutta valitettavasti näyttää siltä, että Helsinki ottaa taas jammeripenaltin, taisi olla cut-rangaistus. Tämä cut-rangaistushan tarkoittaa sitä, että pelaaja on ylittänyt rajan ja palannut radalle
jotenkin väärin. Jotenkin väärin. Yleensä ei ole kiertänyt juuri niiden oikeiden ihmisten taakse, joiden olisi pitänyt. No niin, nyt näyttää siltä, että Turku lähtee tähän poveri-aloitukseen jammerin numerolla 2-3 Mellan Pakka. Katsotaan, mielenkiintoinen tilanne. Mutta hetki joudutaan vielä odottamaan, sillä on taas official timeout. Tällä hetkellä pelin pistetilanne on 189 pistettä C-Kasetille ja 113 pistettä Boss-Ankoille. Tätä toista periodia, eli myös koko peliä, on vielä noin 17 minuuttia jäljellä. Eli tässä ehtii tapahtua vaikka ja mitä. No niin, ja rolling whistle kajahtaa jälleen kerran. Lähdetään kohti seuraavaa jamia. Siellä molempien joukkojen blokkerit ovat pakkautuneet melko lähelle tuota jammeriviivaa. Ja hyvin lähelle toisiaan. Siellä ollaan hyvin tiheästi. Jami alkaa. Erinomaista puolustusta Helsingin blokkereilta. Ja Turun jammeri pujahtaa sieltä sisälaidalta ja luistelee kovaa taas kohti pakkaa ja jamin ensimmäisiä pisteitä. Helsingin jammeri on juuri vapautunut tuolta penaltiboksista ja saapuu näin initial passilleen. Ja nyt oli kyllä niin hieno tommonen puolittain kaatuminen ja nopea nousu takaisin ylös Turun jammerilta. Osaisinpa itsekin. Ja Helsingin pirueetti sieltä hienosti piruetin avustamana sieltä sisälaidalta pääsi pakan ohi. Mutta ei ehtinyt pisteitä takoa, sillä tämä jami koolattiin poikki. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 29 Kisu. Ja Helsingiltä jammaamassa numero 808 Nitro Baby. Boksi on tyhjänä, eli siellä on kaikki joukkojen pelaajat radalla. Nyt on kyllä painia. Joo, varsin hyvää puolustusta molemmilta joukkueilta. Ja tossa näki tollasen hienon jammeri-blokkeri-muuvin, missä jammeri työntää sitä omaa blokkeria edellä ja sen avulla selvittää tiensä ulos pakasta. Ja siellä oli Helsingin jammerilla hienoa reunatyöskentelyä. Kyllä, ottaa näin nopeat 4 pistettä joukkueelleen ja jättää Turun nollille. Seuraavan jamiin Helsingiltä jammaamaan lähtee numero 15 Vihanna. Ja Turulta 222 Suoranta ja Helsingiltä 1 blokkeri boksissa. Oi, ja sieltä lähes huomaamatta pääsee Suoranta taas vilahtamaan ja saa itselleen liidin. Ja siellä oli myös Helsingin Vihannalta kova hitti, jonka avulla hän selvitti tiensä pakasta. Tämä oli nopea jami ja kumpikin joukkue jää pisteittä.
Siellä edelleen Helsingillä 1 blokkeri boksissa, mikä tarkoittaa, että Helsingillä 1 blokkerin alivoima tähän jamiin. Helsingiltä jammaamassa numero 65 Kiiski, joka nappaakin itselleen liidin samalla kun Turun 29 Kisu selvittää myöskin tiensä pakasta. Ja nyt jammerit taas luistelevat peräkanaa pakkaan. Katsotaan miten käy. Oi, sieltä tuli helpot ja nopeat pisteet C-kasetille. Siellä oli Helsingillä nyt tämmöinen läpsystä vaihtotilanne melkein tuolla penaltiboksissa. Et siinä vaiheessa kun toinen sieltä vapautuu, niin toinen on jo matkalla sinne ja näyttääpi siltä, että Boss-Ankat pääsevät aloittamaan tämän seuraavan jamin jopa 2 blokkerin ylivoimalla. Turulta jammaamaan lähtee 222 Suoranta. Ja Helsingiltä 05 Pirueeti. Ja nyt jälleen tuli nopea liidi Suorannalle tuota ulkokautta. Siellä kovaa painia, Pirueeti siellä kyntää Turun seinää ja pääsee ensimmäiselle pistekierrokselleen. Ja taas on tilanne, kun jammerit luistelevat peräkanaa kohti pakkaa. Katsotaan, mitä ratkaisuja Turku tekee. Turku päättää jatkaa, ja sehän kannatti. Sieltä ropisee toiset 4 pistettä. Turku tulee 3. pistekierrokselle. Oi, mutta Turun jammeri nappaa itselle backblock penaltin ja joutuu hetkeksi boksiin istumaan. Tätä tilannettahan voi Helsinki käyttää surutta hyväkseen, sillä aikaa kun siellä Turun jammeri istuu boksissa, niin siellä on hyvää aikaa tehdä sitä hyökkäystä ja antaa apuja omalle jammerille. Mehän toivottiin niitä 2 minuutin jameja, niin ihanaa kun pelaajat kuunteli ja kyllä niitä meille järjesti. Siellä kaarteessa tällä hetkellä tuo pakka, mikä on monesti jammereille melko suotuisa paikka, sillä siellä kaarteessa tuntuu aina olevan varsin paljon tilaa, mutta nyt kävi niin, että Helsingin jammeri kompastuu oman pelaajansa ja joutuu näin sinne pakan taakse jälleen. Siellä aika on Turun jammeri palannut tänne radalle tuolta penaltiboksista. No niin, ja jami tulee päätökseensä ja siellä ehtikin ropista pisteitä. 12 pistettä Turulle ja 7 Helsingille. Edellinen oli varsin vauhdikas jami, etenkin tuo jamin loppu siinä oli paljon vauhtia ja paljon tilanteita. Ja nyt Helsingin C-kasetti ottaa team timeoutin. Tässä vaiheessa haluaisin muistuttaa teitä, että tuolla on tosiaan arpoja myynnissä ja erinomaisia arpajaispalkintoja. Hienot sponsorit ovat lahjoittaneet näitä arpajaispalkintoja tuonne ja nämä arvonnathan suoritetaan sitten tänään tämän viimeisen pelin puoliajalla. Eli tämän päivän viimeinen pelihan alkaa kello 16.30 ja se on mittelö Dublinin ja Oulun A-joukkueen välillä. Nyt lähdetään kohti seuraavaa jamia. Sieltä lähtee Turulta jammeriviivalle numero 29 Kisu. Ja Helsingiltä jammaamassa 808 Nitro Baby. Sieltä valitettavasti Turun numero 34 ei ehtinyt radalle ajoissa ja joutuu palaamaan penkilleen.
Ja liidin joukkueelle nappaa numero 29 Turulle. Ja siellä Helsingin jammeri painii tuolla pakan takaosassa. Ja hienoa offensea Boss-Ankkojen numerolta 314 sille omalle jammerille ulkokaarteessa. Jahas. Turku koolaa, mutta katsotaan ehtikö Helsinki napata silti itselleen muutaman pisteen. Kyllä, sieltä taisi 4 pistettä tulla. Siltä näyttää. Se on aina mukava, kun ehtii saada ne nopsat pisteet sieltä. Seuraavan jamiin Helsingiltä jammaa numero 15 Vihanna. Ja Turulta 2-3 Mellan Pakka. Helsingillä kaikki blokkerit radalla, mutta Turulla 1 blokkeri tuolla penaltiboksissa näin jamin alkaessa. Sieltä Helsingin Vihanna otti liidin ja on näin saapuu tänne ensimmäisen pistekierrokselleen. Nyt myös Turun jammeri selvittänyt tiensä pakasta. Ja Helsinki koolaa. Tästä jamista Helsinki ehti napata itselleen 4 pistettä, kun Turku taas jäi nollille. C-Kasetti on päässyt kokonaispisteissä yli 200. Seuraavaksi jammeriviivalla nähdään Turulta numero 222 Suoranta. Helsingillä jammaa numero 65 Kiiski. Oi, ja nyt oli jännittävä tilanne sieltä. Kummankin joukkueen jammerit pääsi pakasta lähes samaan aikaan, mutta silti liidi menee Turulle. Siinä oli kyllä ihan sekunnin murto-osista liidi kiinni. Ja molemmat jammerit saapuvat lähes samaan aikaan tuonne pakkaan ja molemmat myös pääsevät pakasta läpi. Näin ollen kummallekin joukkueelle tästä jamista 4 pistettä. Nyt saadaan taas vähän pidempi tauko, nimittäin official timeout. Nämä official timeoutithan on erinomaista aikaa myös meidän track-ninjoille vähän korjailla tuota rataa. Ja mikäänhän ei sujuisi ilman hyvin teipattua ja kunnossa pidettyä derbyrataa. Ja nyt näyttää siltä, että Turku ottaa team timeoutin, niin tauko venyy hieman pidemmäksi. Pelikellossa jäljellä enää vajaat 8 minuuttia. Tosiaan, jos näistä joukkueista nyt on erittäin innostunut, kun on nähnyt täällä näitä hienoja suorituksia, niin täältä voi tosiaan ostaa joukkueiden fanituotteita niiden arpojen lisäksi. Joo, nämä merchipöydät sijaitsevat täällä Pasilan urheiluhallin katsomon ylätasanteella. Siellä on useat joukkueet tätä merchia myymässä. Eli muistakahan käydä kaikki ostoksilla myös tässä pelien välissä ja myös erätauoilla. Seuraavaan jamiin lähdössä Turulta 29 Kisu. Helsingiltä jammaa 808 Nitro Baby. Ja jami lähtee käyntiin rytinällä ja HRD nappaa sieltä itselleen liidin. Ja nyt myös Turun jammeri selvittää tiensä pakasta ja taas on tämmöinen tilanne, kun luistellaan peräkkäin pakkaan. Katsotaan miten käy. Pakka saa hieman vauhtia, kun Helsingin jammeri lähestyy pakkaa ja
Näyttää siltä, että sai 2 pistettä joukkueelleen, vai 3? 3 näyttäisi olevan. Kyllä. Se oli varsin nopea jami se. Seuraavaksi Turulta lähdössä kohti jammeriviivaa numero 23 Mellan Pakka. Ja Helsingiltä jammaamassa numero 15 Vihanna. Ja sieltä Mellan Pakka selvittää tiensä pakasta hyvin helposti ja näytti siltä, että oli itsekin yllättynyt siitä, että kuinka helposti se onnistui. Jammerit saapuvat Pakkaa kohti aivan toistensa kannoilla, mutta Boss-Ankat kokevat parhaaksi ratkaisuksi koolata jammin poikki ennen kuin kumpikaan joukkue saa yhtään pistettä. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 222 Suoranta. Ja Helsingiltä jammaamassa numero 65 Kiiski. Kumpikin joukkue täysin lukuisena radalla. Ja sieltä tuleekin jo ensimmäinen rangaistus. Jollekin Turun blokkerille tuli multiplayer penalty. Näyttää siltä, että Turun jammeri on päässyt pakasta läpi, mutta hän ei silti saanut tätä lead jammer-statusta. Sehän saattaa tapahtua esimerkiksi silloin, jos jostain syystä pääsee läpi, mutta ei ole laillisesti ohittanut kaikkia vastapuolen blokkereita. Ja näin ollen Helsingin Kiiskillä on lead jammer-status tässä jamissa. Turulta 2 blokkeria boksissa, josta toinen on pivotti. Sieltä luisteli joukkueelleen helpon näköiset pisteet. Helsingin jammeri ja koolaa jamin välittömästi tämän jälkeen poikki. Tästä jamista 8 pistettä Helsingille ja 4 pistettä Boss-Ankoille. Tuossa tuli aikaisemmin jollekin multiplayer penalty, ja sehän tulee siitä, jos pitää kaverista kiinni vähän laittomalla tavalla. Että jos siinä pitää kaverista tiukasti kiinni ja siinä sitten vastapuolen pelaaja yrittää mennä siitä teidän linkin läpi siinä onnistumatta, niin siitä saa nämä kiinni pitäjät sen multiplayer penaltin. Et yleensä jos kaverista pitää kiinni ja sieltä vastapuolen jammeri yrittää läpi tai vastapuolen blokkeri, niin täytyy pudottaa ne kädet alas. C-kasetilla tällä hetkellä varsin suotuisa tilanne, sillä heillä on 4 blokkeria radalla, kun taas Boss-Ankoilla on ainoastaan 2 blokkeria radalla, mutta se ei näytä menoa haittavan sieltä Turun 1312 antaa aika mojovan hitin Helsingin jammerille lyöden tämän ulos. Turun jammeri nappaa itselleen liidin. Kovaa työntämistä Helsingin jammerilta ja se tuottaa tulosta, sillä hänkin pääsi pakasta läpi. Helsingin jammeri lähestyy myös pakkaa samalla kun Turun jammeri painii siellä etupakassa ja selvittääkin tiensä pakasta ja ansaitsee näin itselleen 4 pistettä. Nyt on myös Helsingin jammeri päässyt pakasta ja saanut myös 4 pistettä itselleen. Turun jammeri tulee takaisin pakkaan keräämään pisteitä ja hienosti ohittaa vastapuolen pelaajat sieltä ulkokaaretta käyttäen. Tilanne äskeisestä jamista 7-4 Turun hyväksi. Pistetilanne tällä hetkellä 231 pistettä C-kasetille ja 151 pistettä Boss-Ankoille. Periodikellossa on aikaa vielä noin 3,5 minuuttia, mikä siis tarkoittaa, että tämä peli alkaa lähestyä loppuaan.
Dirty Riverin Boss-Ankoillahan on tänään täällä varsin lyhyt rosteri, mutta erittäin kiinnostavaa on ollut seurata tätä peliä. Tämä oli ainakin itselleni ensimmäinen kerta nyt, kun näen Turun B-joukkueen ehkä edes pelaavan. Joo, sama juttu minulla ja ei ole kyllä ihan kauheasti näyttänyt haittaavan toi lyhyt rosteri, että siellä on kyllä kova meno ollut päällä ja hienosti jaksanut kyllä molemmat joukkueet. Näin on. Ja näin kuultiin taas Rolling Whistle, mikä toimii tällaisen kutsuna nyt pelaajille, että tulkahan takaisin radalle ja lähdetään valmistautumaan seuraavaan jamiin. Helsingiltä jammaamassa 808 Nitro Baby. Ja Turulta 222 Suoranta. Boksi on tyhjä. Ja varsin näppärän näköisen liidin ottaa itselleen Helsingin 808 tuolta ulkolaitaa hyödyntäen. Helsingin jammeri tulee pisteelle samalla kun Turun Suoranta siellä vielä painii initial passilla. Helsingin pivotti komennetaan boxin forearms rangaistuksen johdosta. Ja sieltä kyllä C-Kasetin jammeri meni kauniisti sisälaitaa pitkin. Helsingin jammeri koolaa tämän jamin poikki. Pistetilanne tämän jamin osalta 8-0 C-Kasetin hyväksi. Helsingiltä lähdössä seuraavaan jamiin numero 15 Vihanna. Ja Turulta 29 Kisu. Nyt pieni pelikatko taas tähän väliin. Viiden sekunnin huuto kajahtaa ja jami alkaa. Ja nyt oli kyllä niin hieno juoksu sisälaitaa pitkin Helsingin Vihannalta, mutta Turun Kisu on aivan hänen kintereillä. Helsinki nappaa itselleen todella nopeat pisteet ja koolaa välittömästi jättäen Turun nollille. Se oli nopea jami, mutta varsin tehokas Helsingin C-Kasetille. Seuraavaan jamin lähdössä Turulta 222 Suoranta. Ja Helsingiltä jammaamassa numero 65 Kiiski. Turulla pieni blokkeri ylivoima, sillä Helsingin pivotti istuu boksissa. Siellä oli varsin hyvä kolmio Turulla kasassa, mutta niin Helsingin jammeri sen onnistui harhauttamaan tuonne ulkolaidalle ja pääsi sitten kiertämään nämä Turun blokkerit tuota sisälaidan kautta. Nyt tuli taas hieno koolaus sieltä puoliksi ilmasta. Ja vielä mennään. Sieltä Helsingiltä jammaamassa numero 808 Nitro Baby. Ja Turulta 29 Kisu. Liidi on toistaiseksi auki. Katsotaan, liidin nappaa Turun Kisu, mutta C-Kasetin jammeri on siellä aivan hänen kannoillaan. Nyt viimeisiä viedään, katsotaan miten käy. Sieltä molemmat jammerit lähestyvät pakkaa ja Turun jammeri koolaa tämän jamin poikki. Turun jammeri sieltä kauniisti
sujahti ulkolaitaa pitkin. Nyt odotetaan virallista skorea tässä vielä hetki. Ei uskalleta vielä tehdä mitään julistuksia. Mutta näyttää siltä, että tämä peli tuli näin päätökseensä. Kyllä, peli vihelletty päätökseen ja final score on 246 C-Kasetille ja 155 Boss-Ankoille. Kiitos yleisölle, kiitos striimiyleisölle, kiitos kaikille pelaajille, toimitsijoille, tuomareille ja vapaaehtoisille. Tahtoisin muistuttaa vielä, että kello 16.30 alkaa seuraava peli ja siinä mittaa toisistaan ottavat Dublin ja Oulu Roller Derbyn A-joukkueet. Joo, pysykää siis linjoilla ja paikalla. Ja sitten tulkaa takaisin linjoille ja paikalle myös huomenna, sillä huomenna tosiaan 9.45 nähdään Dock City vastaan Dublin, 12.30 Helsinki B vastaan Oulu A ja kello 15 Helsinki A vastaan Dock City, eli oikein jännittävä derbypäivä tiedossa vielä huomenna. Ja huominenkaan derbypäivähän ei pääty vielä tuohon viimeiseen peliin, sillä viralliset afterpartit ovat sunnuntaina vielä kello 19 alkaen Bar Luusessa. Ja sinne on tosiaan vapaa pääsy ja toivottavasti mahdollisimman moni pääsee sinnekin paikalle. Nyt on hyvä aika kannustaa vielä joukkueita ja kiittää kaikkia osallistujia. Ja vielä kehoitan kaikkia ostamaan arpoja ja merchia. Joo, hyvin ehtii vielä käydä hakemassa itselleen jonkun kivan palkinnon tässä kohta. Tai jonkun tosi kivan fanituotteen, jolla voi sitten kannustaa sitä omaa lempijoukkuetta vaikka joka päivä. Mutta kiitos tästä, kiitos Saana. Kiitos minunkin puolestani, kiitos Ana. Ja kiitos kaikille turnauksen järjestäjille, Helsinki Roller Derbylle ja kaikille osallisille. Ei muuta kuin nähdään ja kuullaan. Nähdään ja kuullaan. Kiitos. Kiitos.
Näinkö? No niin. Tervetuloa seuraamaan päivän viimeistä peliä. Ja täällä selostamossa Koerika ja Pale, joka on kohta täällä kanssani. Mikäs meininki siellä katsomossa on? Ihanaa, ainakin joku on elossa ja kuuntelee, että se on hyvä merkki. Minuutin päästä mennään. No niin, Palekin on saapunut tänne. Laita mikki päälle siitä. Niin. No niin, jes, täällä ollaan. No niin, on hyvä vähän kokeilla, että onko yleisö messissään. Voisiko sieltä tulla pienet huudot Dublinille? Jes, entä onko yleisössä Oulun kannattajia? No niin, kysymys kuuluu, onko nää Oulusta? Hyvä, kummankin joukkueen kannattajia löytyy. That's very nice. We have fans for both teams. So this is a game between Dublin roller derby and Oulu roller derby. So it's going to be exciting. And should we go through the rosters? Yes, definitely. Do you want to start? I can start. I have Oulu in front of me. We have 004 Wall Rusher, 016 Luoti, 13 Raneki Neko, 131 joku oululainen this cuts here, but maybe blokkeri, I don't know. Then we have 360 Rusane, 390 Ellu, 393 Global Warning, 505 Assistentti, 555 Shamira. Woo! Yes. Haven't seen that name in a roster in a long time, but very glad to see that name there now. Yay, welcome back. Then 60 KO, 6000 Åke, 707 Finnish Girl, 81 Annibali, 9393 Extempore, 9481 Takamäki, and 999 Pate Pop. Yes, we have a great roster with us today. We will go through Dublin later because I think we are in the action already. Kyllä, täällähän on eka jami jo täysillä käynnissä ja siellä taistellaan tällä hetkellä liidistä. Siellä on Global Warning taistelemassa Oulusta, mutta valitettavasti joutui juuri rangaistusaitioon backblockista. And the lead is still open. And who is jamming with Dublin? It's number... Can't see the number. And the pronunciation seems a bit difficult. We'll practice that. We will practice, yes. You can always give us feedback then afterwards if we mispronounce your names. Yes, please. Well, seems like Oulu is doing what it's usually doing, so keeping the walls hard and tough. And Global Warning has also been released from the box, so both jammers in the pack at the moment. Seems like there's really kind of like a tough situation going. No one is going anywhere. Well. Gloppe sieltä pääsi initialilta, mutta ei liidiä, koska kävi boksissa, joten katsotaan miten etenee, mutta pisteitä siellä nyt tekee Oulun jammeri. Yeah. Beautiful defense from Dublin. Ja Dublinin jammeri sieltä, nyt tuli liidi ja koolasi heti jamin. Yeah, great jam. Mutta Oulu sieltä ehti skorata 3 pistettä. 3 points for Oulu in this jam. Good job. Let's see. This is going to be exciting game. What do you think? Yes, definitely. I'm very excited to see how these two teams play against each other. Toiseen jamiin lähdetään sitten ja sieltä jammerit on liikkeellä. Pate Pop jammaa Oululle ja Okay, Pate Pop got the lead. Ja Gemerald siellä perässä on. Yes, coming just behind Pate. So let's see if they will call it off. Yes. Pate koolaa jamin. Täydet 4 pistettä taisi napata sieltä Oululle. Okay, so it's 7-0
for Oulu. But it can still end up like in many ways, like this is only the beginning. And Dublin already played one game today in the morning, so the first game of the day against Helsinki Roller Derby AllStars, so this is the second game for Dublin. Oulu, this is the first game for Oulu today, so Oulu has maybe fresh legs, but let's see if that affects the situation in any way. Okay, and Dublin has Dashing Trudy something jamming. I don't see the rest of the names, so let's say it's just Dashing Trudy. Tough walls again with both of the teams. Siellä Oululla 4 defense edessä ja ei ole nyt offensessa ketään tällä hetkellä ja Ellu siellä taistelee takana jammerina. And seems like the Dashing Trudy Snow name is actually written here in the paper. So Liidit näyttää olevan melko tiukassa tänään, että nytkin on menty yli minuutti tätä jamia ja ei vielä liidiä kummallakaan joukkueella. Eli tiukassa on. There's very tight defense from both teams. and that is very interesting situation. Like both of the walls are really close to each other, so seems like it's a really big mess going on. It's very tight in there. Yes. Nice recycling from 74. Disco. Ja jamia jäljellä 10 sekuntia ja vieläkään ei liidiä ole tullut. I think Mutta there Star Pass tuli. Yes. Who is the chairman now for Oulu? It is Annibal, I think. Wow. Yes. That was tough. So it was no initial pass for both jammers in this jam. No lead and neither of the jammers completed their initial pass. So interesting, very, very tight defense apparently. Okay, seems like both of the teams have this strategy that they have one on top as a lid in front of the walls. Okay. Tiukkaa vääntöä siellä ja nyt on Shamira jammaamassa Oululta pitkästä aikaa. Tosiaan hän siellä gameissa taas mukana. Kiva nähdä, että ihmisiä palaa erilaisilta tauoilta ja muilta niin takas tonne derbyradalle. Ja noita onkin kaivannut noita Shamiran hittejä. Aika kovaa hittiä sieltä sai Seinä. And from Dublin we have Powell who just got the lead. So Dublin has lead at the moment and now for the first scoring trip, let's see what happens. Wow, Big what hit. a hit. Yes. Amazing hit from Powell. Okay, 4 points. And one Oulu blocker sent to the penalty box. Okay, and Dublin. KO. And Dublin just got one of their blockers out of box. So now it's everyone on Dublin team on the track. But 2 blockers in the penalty box Joo, for Oulu. jammeri itse asiassa meni Oululta sinne boksiin. Siellä on jammeri nyt ja blokkeri, eli ylivoimatilanne Dublinilla. So Dublin has a power jam at this moment. Oh. Ja sieltä ryskitään taas Yes. scoring tripille ja pisteitä nyt paukkuu Dublinille oikein olan takaa. It was a beautiful offense from 53, Archie Barchie. Ja taas lähti yksi blokkeri Oululta boksiin. Yes. Mutta myös jammeri on vapautunut ja pääsi sieltä läpi. And one must admire those cheering hands once you get through the back.
Very true. It's very nice to see that kind of spirit on the track. Okay, how is the audience doing? Do we have any people in the audience who hasn't seen roller derby before? Wow, what a hit from Oulu. Is it Rusanen? Siellä kovat mähinät taas käynnissä. Ei ole liidiä vielä annettu tässä, että kaikki on auki. Entäs nyt sitten siellä Global Warning pakan edessä taistelee. Ja liidi sieltä tuli. Okay, Global Warning through the back. Let's see if the Dublin jammer can follow. Let's see what happens. Global Warning is scoring points. But now stuck behind a very tight Dublin wall. Okay, and 6-0-0-0 from Oulu got the penalty. And seems like Dublin jammer just got through the back. Nice footwork from Global Warning. Nyt on nopea pakka siellä, luistellaan. No nyt vähän hidastuu, mutta melko nopea meininki. Yes, fast skating. Wow, okay, it's exciting. Yes, tight game. I actually heard that Dublin's B team has been watching the game from home, so greetings for the B team, Dublin B team. I hope you're still watching. And listening. And listening. Let's see, a pivot line start, always exciting. And let's see what happens. Oh. Pate Pop takes the lead. Yes, yeah, Dublin is still fighting for their initial, yes. And Dublin is out of pack. All right, so apparently Pate Pop went to the penalty box, so actually Dublin has lead. It's Gemerald who has the lead, and now let's see how the offense is. A penalty is called. Extempore still holding in the front, but now Gemerald is through. Okay, one blocker from Dublin just got in the penalty box. It's 3 of them on the track, 3 blockers on the track and 1 jammer. And Pate Pop is through now on their initial after going to the box. And now coming in for a scoring trip. And Pate Pop is through. Dublin jammer also scoring points and calling it off. That must have been exhausting jam. That was an 11-point jam for Dublin, so really nice work there. Okay, 1 Oulu blocker in the penalty box, so 3 Oulu blockers on the track. And full crew from Dublin. And there's an official timeout going on. So a bit of a breather for the skaters. Yeah, maybe I should read through the roster for Dublin now. So on the track we have
040. Oh my God! I don't know why I took this task. I have to pronounce it. I can't help you much, but Rockenham, maybe. Yes. Sounds about right. 101. Powell. 11. Bambi Daredevil. 16. Chemerald. 167. Beast Lightning. 169. A Lowcock. 23. Green Hulk Goni. 333. Yonic Cyclonic. 42. Pretty Careless. 43. Knasher. 48. Martini Hollow Whip. 490. Malibu Stacy. 53. Archie Parchie. 575. Pippa. 74. Disco. 8. Chanchleta. 83. Dashing Through the Snow. 87. Dodge. 88. Diamond Weapon. And 95. Manicha. Ja täällä mennään jo seuraavassa jamissa ja siellä Dashing Through the Snowlla liidi ja pisteitäkin siellä jo keräilee. Oululla boksissa ruuhkaa, siellä jammeri ja 2 blokkeria. Nyt jammeri vapautui just, Ellu siellä takas radalla. And the Dublin Jammer keeps scoring. Dublin Jammer has 8 points. And there's still time in the jam clock. Beautiful side work. Juking. And now all Oulu blockers also on the track. Let's see. And it's another penalty for the Oulu jammer, Ellu. That means it's a power jam for Dublin. Let's see how they work with it. Yes. Let's see if Dublin can capitalize on this. That was power a jam. massive jam for a huge Dublin. Jam, yes. 16 points. Ja sitten on Oulun timeoutti, eli team timeout for Team Oulu. Minuutin verran saa pohdiskella sitten joukkueet, että miten tätä hommaa kannattaisi ajella. Tehdäänkö jotain muutoksia strategiaan vai miten lähdetään liikkeelle. Niin semmosia siellä pohdiskellaan. Ehkä tässä vaiheessa voisi antaa vähän huomiota Oulun maskotille. Mä kuulin semmoista juorua, että Oululla on maskotti nimeltä Mega Paula. Se on tämmönen virkattu pulu. Se on mun mielestä aika nerokas. Kyllä, kuulostaa aivan mahtavalta. Haluaisin nähdä. En ole nähnyt. Koskaan. Onkohan se inspired by Paula Koivuniemi, mitä luulet? Mahdollisesti. Siinä oli aika lisä. Jahas, mutta sitten toimitsijat tarvii vielä aika lisää, niin hetki vielä taukoa ennen kuin jatketaan. Ehkä tää on nyt hyvä hetki taas muistaa kannustaa sitä sun lempijoukkuetta tai molempia joukkueita. Onks täällä Oulun kannattajia paikalla? Mites, do we have some people cheering for Dublin? The teams are already on the track. And I see there's 101 Powell jamming for Dublin. And the Oulu jammer is in the box. So let's see how Dublin plays this power start.
Seems like they are already getting really close to Oulu players, so it might be a lot of action happening. Is it a pivot line start again, or let's see? Did you actually know that in Dublin there is a Guinness factory or storehouse? I did not know that. Yeah, a friend of mine said to me in the audience that et ei vesi ole hyvää kuin paatin alla. Niin mä ajattelin, että se sopisi tähän hyvin. Ehkä vaan turkulaiset ymmärtää. Kyllä. Hyvä oli. Hyvä juttu oli, Pale. Ymmärsitkö sä, mitä mä sanoin? No siis totta kai. Mut sä ootkin tommonen vanha turkulainen. Juu. Kyllä. Kyllä, Mar. Pitäisikö meidän juontaa loppu tää vaan Turun smurttel? Siitä voisi olla monenlaisia näkemyksiä tuolla katsomossa. Osa varmaan viihtyisi ja osa ei välttämättä tajuaisi kaikkea. Kyllä. Me ollaan kato molemmat tämmöisiä vanhoja turkulaisia, niin kyllä Marse meiltä lähtis. No kyllä. Ei siinä sit mitään. Katsotaan miten hommat täällä nyt etenee. Täällä vielä keskustelee nuo tuomarit tuolla ja boksissakin jotain selvitellään. Eli siitä tää pieni tauko. Okay, seems like they changed the jammer in the box, so Pate Pop is now in the penalty box instead of 3-9-0. Jonkinlainen kypärähaaste ilmeisesti nyt. Okay, and Powell is jamming for Dublin, and seems like it is a pivot line start. Interesting. Yes, there was an issue with the helmet of the jammer, so that's why the switch in the in the penalty box. Let's see how this power start goes. KO still blocking in the front, but Powell gets lead. That is difficult, that corner or this curve for power jams. Yes. Okay, Pate is released from the box. Let's see. Pate is trying to get through the pack. And Pate gets through. Nice. Powell keeps skating, has already 2 scoring trips completed, but keeps skating. Pate is also now scoring for Oulu. Okay, and Dublin is getting another score. Another Oulu blocker going to the box, but the pivot was released. So 3 Oulu blockers on the track. Beautiful hits from KO, and I think that is one of the things that they are known for. Ja molemmat jammerit siellä pisteen teko puuhissa ja nyt tulee call-offi Powellilta ja upea. Katsotaan mikä nyt oli lopullinen 19 pistettä tästä jamista Dublinille. Powell siellä skoraili 19 points for Dublin, but also 8 points for Oulu, so not bad either. Okay, here we have number 555 jamming, Shamira jamming for Oulu, and number 2-3 for Dublin. Yes. And that was a lead for 2-3. Dublin got the lead. Ja Shamira heti perässä, puoli kierrosta Dublinin jammeria jäljessä. Wow, that was beautiful. Beautiful footwork on the outside line from Dublin jammer. Ja sieltä jatketaan. Dublin päättää jatkaa tätä jamia ja jatkaa skoraamista.
Molemmilta joukkueilta 1 blokkeri boksissa tällä hetkellä, eli 3 radalla ja jammerit. Nyt on tiukkaa siellä. I'm feeling déjà vu, like we've been in this situation before. Both walls working hard, keeping the jammers behind their triangles. Wow. Siellä mennään ja 2 scoring trippiä on tehty. Dublin on saanut ne aikaan 8 pistettä ja 3. tulossa jo. Shamira keeping the walls really busy, Dublin walls. Ja jos joku on uudempi rollerderbyyn, niin täällä näette paljon näitä raitapaitoja. He on tuomareita, jotka katsoo siellä, että peli sujuu reilusti ja sääntöjen mukaan. Ja sääntörikkomuksista sitten tonne penaltiboksiin, jäähyaitioon sit pääsee. Ja sitten on näitä mustapaitaisia, joiden paidassa lukee official. Ja he on myös toimitsijoita, jotka sit pitää huolta, että tulee merkittyä kaikki rangaistukset, pisteet, kaikki oikein sinne kirjoihin ja historian kirjoihin, että voidaan sitten katsella jälkikäteenkin, että miten se peli oikein menikään. Siellä näkyy ihan kaikki siellä statseissa, joita rakastamme rollerderbyssä. Annetaanpa vielä isot uploadit meidän toimitsijoille, eli reffeille ja NSOille. Ja kaikille vapaaehtoisille, jotka on mahdollistanut tämän turnauksen tänä viikonloppuna. Kyllä. Any roller derby event would not be possible without the help of our officials and our volunteers. Let's give a shout to our stream team. Yes. Thank you for making a great stream for those who can't make it here. Yes. That's amazing. That's so important. And also our first aid people there in the corner. It's very important that we have first aid people as well. We would not be able to play these games without those folks either. Ja siellä on sitten taas liidi Dublinilla. Gemerald siellä jammailee, on liidi ja pisteitä skorailee, mutta niin skorailee Global Warningkin. Siellä perässä menee ja nyt koolattiin. Hieno viimeistely sieltä Oulun numero 13, Ranella. Oulun 1 blokkeri on tällä hetkellä penaltiboksissa ja heiluttaa yleisölle. Ja tuo äskeinen jami, niin lopulliset pisteet oli 11 Dublinille ja 8 Oululle. Okay, and jamming for Dublin is 8-3, dashing through the snow. And for Oulu, 999, Pate Pop. Pate fighting in the front, dashing through the snow, fighting in the back. And Pate gets lead. There's quite a few Team Finland training squad skaters also in Team Oulu. Pate is one of those. Yes, that's amazing. Like in Team Finland training squad, there is so many people from different cities in Finland. From Turku, Oulu, Helsinki, Kallio, Tampere, Jyväskylä. Yes. Okay, and let's see what happens here. The jam is on still, and Pate keeps scoring. This is a really big jam for Oulu. Dashing through the snow is also through, and going for their first scoring trip. Nice recycling from 169. And let's see, Pate is, no, is not through. Almost though, but
Somebody hit them out at the last moment. Here comes some offense from Extempore. And dashing through the snow is also scoring. Let's see what the score was from this jam. This was a big jam for Oulu. 12 points for Oulu and 7 points for Dublin. Yes, and 7 points for Dublin. Beautiful jam. Beautiful jam for Oulu. And there's an official review called by Dublin. So let's see what the official review is about when we find out. So each team has an opportunity to call an official review if they think that there was something happened that was against the rules or some penalty was missed or something like that. And they want to challenge a call or no call made by the referees. So that's what an official review is about. Hei, äsken oli melko laiskaa toimintaa, kun sanoin, että nyt voidaanko antaa pienet meidän striimitiimille, niin nyt voitaisiko antaa pienet meidän striimitiimille. Kiitos, että saadaan kotikatsomoihinkin laadukasta striimiä tästä tapahtumasta. Todellakin. Ihan korvaamatonta duunia. Todellakin. Ja se on myös korvaamatonta meille pelaajille, jotta me nähdään, että mitä kaikkea siellä radalla oikein tapahtuu ja mitä me voidaan kehittää ja mitä me voidaan niin kuin strategisesti miettiä vähän uudelleen tai hioa timantteja. Kyllä, se on juuri näin. Siellä tuomarit miettii, että miten meni hommelit ja kohta varmaan saadaan kuulla, että mikä on lopputulos sitten. Meillä ei nyt tässä valitettavasti ole listaa meidän tuomareista ja NSOista, mutta vai onko? Mun puhelimessa on kuulemma, joten minäpä katson puhelimesta. Ja hei, tällä välin niin muistakaa käydä ostamassa arpoja. Siellä on ihan mahtavia palkintoja. Tämän pelin jälkeen arvotaan tämän päivän palkinnot ja huomenna taas uusi päivä ja uudet mahdollisuudet voittaa upeita palkintoja. Jes, todella löysin nyt täältä, kiitos vaan striimitiimit tästäkin, niin löytyi nämä toimitsijalistat. Eli tuomarina tässä pelissä on Katse Söse, Pyry, Joonas, Johnny Z. Bravo, Rice Cakes, The Horse Whistler, German Angst ja Esa. Pienet näille tyypeille. Ja tuolta NSO-puolelta noissa mustissa paidoissa löytyy Slati, Dan, Kake, Sturmakten, Quakka, Holy Sheet, Supikettu, Mielivalta, Tirppis, Iskä, Kriisi ja Frenchie. Yeah! Ihan mahtavaa. Ja näiden lisäksi on vielä muita tuomareita ja toimitsijoita, jotka ei just tässä pelissä ole, mutta kaikki on tärkeitä ja ihanaa, että jokainen teistä on tullut tänne toimitsemaan, tuomaroimaan. Mun korvaan tultiin kuiskaamaan semmoinen asia, että arvonta jaetaan tai julkaistaan nyt tässä puoliajalla, joten mun laskujen mukaan siellä olisi 7,5 minuuttia aikaa kipittää ostamaan arpoja. Eli siellä on, kerroitko jo vähän mitä siellä on tarjolla näitä palkintoja? No mä haluan ensimmäisenä mainita ton Eerikan Mutsin käsityölahjakortteja, koska tää Eerikan Mutsi eli vieressä istuvan juontajan äiti, hän on todella ansioitunut rollerderbyn kannattaja. Kannattaa ehdottomasti käydä ostamassa arpoja, että saa Eerikan Mutsin muun muassa tölkkimuki kansi, tämmönen virkattu. Joo, tölkin hattu. Tölkin hattu. Elikkä ettei mene mikään ampiainen tai muu pörriäinen lasiin tai tölkkiin, niin tölkin hattu on yksi äitin, eli Muorigrammin, löytyy Instagramista Muorigram, niin hänen yksi tuotteistaan. Ei ollut maksettu mainos. Ei todella, mutta on myös muita palkintoja. Löytyy vähän kahvia, laatukahvia sieltä tarjolla.
Sitten löytyy villasukkia, leipomuksia, lahjakortteja muun muassa Triplan Friends and Burgersiin ja Triplan Surf Houseen. Sitten löytyy vähän tempurtuotteita, vähän laadukkaaseen uneen, loistavia. Siis täällä on aivan mielettömiä. Triplan Pilates Barre et Glowhun vähän tämmöistä pääsee koklaamaan, miltä se Pilates tuntuu, jos roller derby ei ole oma laji tai vaikka olisikin. Ehkä voi tehdä ihan hyvää vähän käydä Pilateksessa välillä. Sitten mä haluan mainita myös, että meillä on huomenna, vai oliko tänään jo, Baltic Circle, tämmöiselle kansainvälisen esittävän taiteen festivaalille myös ilmaislippuja tarjolla. Ja se on tämmöinen festivaali, joka järjestää vuosittain marraskuussa Helsingissä vaihtuvissa esitystiloissa 22-30. marraskuuta. Ja tämän vuoden marraskuussa festivaaliohjelmistossa keskitytään kuuntelemaan ja katsomaan rinnakkain tapahtuvia todellisuuksia. Eli hommahan on niin, että nyt niitä arpoja käykää ostamassa tälle päivälle ja sitten huomenna uusiksi, koska on eri palkinnot sitten huomenna. So there's still time to get your raffle tickets for today. There's different prizes for today and tomorrow. So go get them. There's really good prizes. So don't miss out. Okay, seems like the players are getting on their positions and the game is soon starting again. Powell is once again having a power start. So Oulu has no jammer on the track. But Oulu is not really giving them easy job there. Yes. Eli äsken niin siellä ei lopulta ollutkaan OR-tilannetta, eli toimitsijat ihan oma-aloitteisesti pohtivat jotakin, niin ei ollut OR-tilanne siinä. Täällä selostamossa mentiin jo niin arvonnan syövereihin, että ei edes mitään scoreboardia katsottu enää, että mitä siellä tapahtuu, mutta näin se oli. Tuliko tuossa vähän Turun murrettu? No en tiedä, sit saattaa olla, että tulikin tai en tiedä sit. Kyllä Marse näin jo. Mutta nyt taas mennään. Hetki kestää aina orientoitua tuommoisen pienen tauon jälkeen tähän peliin, mutta siellä sitä painetaan ja liidiä etsiskellään. Katsotaan, kuka sen nappaa. From Dublin, Powell is jamming, and for Oulu, Pate Pop, who just got lead. Wow, okay, that was beautiful. So Pate got lead from the position where they were in the penalty box. Yes, and Powell had also a really nice, they fell, but they had only one hand out. So then then you're inbounds according to the rules of roller derby. So that was a really nice little trick. Wow, I wish you will teach me. 1 point for Oulu from that jam. Seems like no one in the penalty box, so we are having 4 blockers from both teams on the track and both jammers on the track. And global warning jamming for Oulu. And is it 2-3? Let me see. Yes, 2-3. Greenhog Cooney. I'm sorry for butchering your name, but they have lead. So Dublin is already scoring. Global warning right behind. And Dublin is going to run this jam long. Ja yksi Dublinin pelaaja boksissa ja nyt tuli sellainen vihellys, että sinne on varmaan joku menossa seuraksi. Kyllä. Yksi blokkeri Dublinilta myös boksiin. Tiukkaa on vääntö. Haluaisit sä Erika kertoa, kun sä oot tommonen sääntönörtti, että jos meillä on täällä jotain uusia roller derby-ihmisiä joukossa tänään, niin minkä takia noiden pelaajien pitää pelata niin lähellä toisiaan? Joo, se on tällainen roller derbyn erikoisuus, eli siellä pitää aina olla pakka, eli pitää olla 3 metrin säteellä pelaajia toisista, niin kuin molemmista joukkueista, ja se johtuu siitä, että muutenhan tämä menisi ihan vaan semmoiseksi
ympyrää juoksuksi joka suuntaan, että sit oikein ei olisi niinku mitään järkeä, niin semmonen sääntö siellä. Sen takia ne pysyttelee lähellä toisiaan ja sitten noista tuomareista pystyy käsimerkeistä kattoo, jos siellä nousee molemmat kädet ilmaan ja tulee huuto no pack, niin sitten pitää reagoida molemmista joukkueista, pitää reagoida, että saadaan se pakka muodostumaan, eli niitä pelaajia korkeintaan 3 metrin päähän toisistaan. Eli semmonen juttu. Ja onko se syy myös, minkä takia pitää nousta tosi nopeasti ylös, jos kaatuu? No myös, ja ihan semmonenkin, että jos sä oot kaatuneena, niin oot aika hyödytön muutenkin siellä. Mutta myös siitä syystä, että pakkaa pystyy sillä muodostamaan. Näinhän se ja on. nyt sitten on alivoimatilanne Oululla, siellä on jammeri boksissa. Katsotaan, pystyykö Dublin tämän hyödyntämään. Ja ei pysty, vaan sieltä joutuu myös Dublinin jammeri boksiin, eli sieltä tulee boksiin ihana jammer swap tilanne. Eli jammerit sitten, toinen heti vapautuu, kun toinen sinne menee, koska ilman jammereita tässä pelissä ei myöskään ole kauheasti järkeä. Joten nyt on Oululla ylivoima, mutta kohta tulossa Dublininkin jammeri sieltä taas radalle. And Shamira is through! And seems like we don't have what is it? So we don't have a lead for the jam, so it means that it's gonna be full 2 minutes jam. Indeed. Okay, the Dublin jammer Gemerald 1-6 is also now through and is on their first scoring trip. And skates through on the outside, very nice. Shamira is also scoring for Oulu, but is behind a very tight triangle at the moment. Gemerald keeps scoring, is in the front and is through. Nice offense by KO, 6-0 from Oulu. And the jam is called by the jam timer because the 2 minutes were up. 2 minutes is actually pretty long on the track. It feels like it's ages. Yes, very true. So, this was 9 points for Dublin and 3 points for Oulu in this previous jam. And we're going on to the next jam again. There's 8-3 dashing through the snow versus 390 Ellu, who has apparently gotten their helmets fixed, so that's good. Both jammers a bit stuck at the moment. Let's see who can get the lead. And it's Dublin jammer, 8-3, dashing through the snow, gets lead and is now on their first scoring trip. Tuo on viheliäinen toi kurvi kyllä silloin, kun toinen jammeri tulee seinään. Siinä on niin paljon semmosia herkkukohtia, mistä jammerit voi kipittää ohi, kuten siellä just kävi. Ja sitten Oulun jammeri joutui boksiin, eli taas ylivoima peliä Dublinille. Katsotaan miten käy, saako sieltä lisää pisteitä hamuttua Dublinin jammeria. Kyllä se siltä näyttää. Vähän jää siihen. Siinä Rusanen blokkailee hyvin ja Ookkeko siellä on kaverina. Rinnalla blokkaavat hienosti siellä yhdessä. Yes, beautiful blocking from Oulu with only 2 blockers. Now they have full crew again, but before it was only 2 blockers. Yes, very nice blocker work from Oulu, and the period clock is in 0, so this will be the last jam of this period. Let's see if it's full 2 minutes again. Ellu still behind the Dublin wall, trying to get through. Once again, tough walls. Jammers behind the walls. Very nice star pass from Oulu.
Annibali gets the helmet cover from the jammer. And it's intermission, puoliaika. Puoliaika, and next I have heard a rumor that Dublin's league has just turned 15 years last week. And I was thinking, should we have a little sing? Should we have a little happy birthday for Dublin? What do you think? Yes, let's do it. Okay, are you with us, audience? Okay, wow, seems quiet. Do we have any singers here with us? Yes, they will join, I hope. Let's do it. Okay, let's give a little sing for Dublin turning 15 years. So, okay, be with us. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dublin. Happy birthday to you. Woo! No niin, ja tässä sitten varmaankin oliko se niin, että niitä arvonnan palkintoja jaetaan, mutta minä en tiedä siitä mitään, että mä oletan, että sitten joku tuo meille jotakin joskus, jos näin on. Näin, minäkin päättelisin. Me ollaan täällä ihan homoilasena ja odotellaan vaan tietoja. Mitä? Homoi? Homomoilasena. Homomoilasina. Sitäkin.
No niin, ja tervetuloa takaisin pelin pariin. Toivottavasti arvonnassa täällä paikan päällä olijoilla kävi tuuri ja osui voittoja kohdalle. Täältä lähdetään päivän viimeisen pelin viimeiseen erään. It's going to be the last period of the last game of the day. Huomennahan täällä hommat jatkuu vielä 3 pelin merkeissä, eli tervetuloa mukaan myös silloin. There will also be 3 games tomorrow here at Pasila. So hope you join us also tomorrow, and hope you buy some raffle tickets also tomorrow, because there will be new amazing prizes. Siellä puoliaika kello käy vähiin ja kohta päästään taas mähisemään radalle. Ja ehkäpä Palekin löytää tänne takaisin selostamoon kohta puoliin. Mutta valmiina ollaan. Toivottavasti kotikatsomoissa ollaan valmiina ja sitten täällä paikan päällä vielä jaksaa vikan periodin kattella laatuderbyä. Ja täältä Pale löytyikin. Ja Pale, mitä sä oot oikein sieltä löytänyt, jotain herkkua? Tyylikkäästi myöhässä. Ei, kun ihan ajoissa. Onko sulla joku munkki siinä vai mikä toi on? No ei, kun tää on joku tämmönen kasvislihapiirakka. Ai, ne oli kasvis, okei, joo. Kiva. Kannattaa tulla vapaaehtoiseksi meidän tapahtumiin, niin sitten saa hyviä kaikkia munkkeja ja pullia ja muita tuolla. Meillä on cateringissä kaikkea herkkua. Se on yksi tapa olla mukana Roller Derby-yhteisössä, että tulee näihin tapahtumiin vapaaehtoiseksi. Mutta nyt lähdetään kohti viimeistä periodia, viimeistä erää. Ja lähdetään tilanteesta, missä kaikki pelaajat on kentällä. And jamming for Oulu is 393 global warning. And jamming for Dublin 101 Powell. Fighting their way in the front of the pack. Let's see who gets lead. And Åke gets sent to the box from Oulu. And very nice defense from the Oulu blockers in the front. But they were out of play and had to let go, so Powell has lead. Kloppe is getting offense from Oulu players. And the helmet cover is in their hand, I think. So let's see if a star pass happens or not. Nice offense happening there in Oulu's wall. 169 giving good offense, but Oulu wall doing what Oulu does, keeping it hard and solid. Yes, siellä Powell skorailee menemään ja koolaa Jamin. Täydet 4 pojoa Dublinille ja Oulu pääsi pöllimään 1 pisteen. Se on muuten ihana fiilis, kun pääsee jammerina varastaa 1 pisteen. Ikään kuin vähän silleen varkaissa, kun toinen yrittää pitää 0 tilanteen vastapuolen joukkueelle. Sitten katsotaan, mitä tässä jamissa tapahtuu. Siellä Pate Pop 999 jammailee Oululle ja 2-3 Dublinille. Ja Dublinin 1 blokkeri joutuu boksiin. Auttaako se Patea pääsemään sieltä läpi? Katsotaan, tiukka on kolmio, tiukasti siinä, mutta sieltä murtautuu läpi Pate sisälinjalta ja ottaa liidin. That was also nice offense from number 13, Rane. Ja siellä Pate skoraa. Ja Jami koolataan poikki. Eikö se näin mene, että jos jammeri tai se pelaaja ei nouse siitä mahdollisimman pian, jos hän kaatuu ja vaikuttaa loukkaantuneelta, niin silloin peli koolataan poikki.
Kyllä, turvallisuus on aina se tärkein juttu ja jos on tilanne, missä jonkun turvallisuus on uhattuna tai just loukkaantuu tai muuta, niin tuomarit katkaisee silloin jamin. And we have a new jam here, and number 016, Luoti, is jamming for Oulu. I'm not sure if I have seen this jammer on the track yet. Have you seen them? No, I was thinking the same thing. Are they jamming for the first time today? Some tactical switching from Oulu, maybe. I don't know. And who is jamming for Dublin? It's 1-6, Gemerald. And no lead yet. Both jammers struggling, but now Dublin has lead. And 2 Oulu blockers in the penalty box. Sieltä Gemerald skorailee. Toisella scoring tripillään on hän nyt 4 pistettä jo plakkarissa ja lisää hän lähtee hakemaan sieltä tommosella harhautuksella ohi. Hieno harhautus. Juking. Very nice juke. Sitten on ryminää, rytinää ja kasa ihmisiä. Kuka sieltä lopulta pääsee ja kuka jää jumiin? Gemerald ainakin pääsee. Ja missäs Oulun jammeri siellä on vielä pakassa? Another very nice juke from Gemerald. I love it how Gemerald really looks like they are just minding their own business and just jamming. Yes, this is one of the skaters who makes it look easy. Ja jos yleisössä on rollerderbystä kiinnostuneita, jotka ei vielä ole lähtenyt mukaan tähän harrastukseen, niin Helsingistä löytyy 2 seuraa, Helsinki Roller Derby ja Kallio Rolling Rainbow, että katsokaa meidän somesta tietoja ja tulkaa mukaan. Voi tulla alkeiskurssille, mutta tosiaan niin kuin aiemmin mainitsin, niin esimerkiksi vapaaehtoiseksi tapahtumiin, se on yksi tapa tulla mukaan. Ja otetaan kaikki innokkaat avosylin vastaan. And next jam, let's see, number 8-3 jamming for Dublin, dashing through the snow, and 5-5-5 Shamira for Oulu. Beautiful warm wall forming there. Nyt on tiukka siinä kyllä, paljon jengiä kasassa. Katsotaan, kuka sieltä pystyy murtautumaan. Ei toistaiseksi kumpikaan jammereista. Ja pilli soi. Ja Oulun blokkeri 6-0 KO boksiin. Vieläkään ei liidiä. Katsotaan nyt. Shamira sieltä lähtee ja nyt aika hyvältä näyttää. Ja kyllä Shamira ottaa sieltä liidin. Mutta perässä on 5-3 Dublinilta, tuli Star Pass, eli jammeri antoi pipon tuolle pivotille, raitahatulle, niin nyt on tiukka tilanne siellä. Molemmat pistekierroksella. Yes, Oulun jammeri näytti, että jatketaan. Ja se kannatti ehkä, koska nyt joutui boksiin, rangaistusaitioon tuo Dublinin jammeri. Ja nyt se jami koolataan, jotta saadaan sitten tuoreet jalat sinne. Ja siellä näkyy taas Shamiran hurraavat kädet. Voi vitsi, mä rakastan noita Shamiran. Kyllä, niitä on mahtavaa katsoa. Aina on mahtavaa katsoa, kun on iloa radalla ja iloa siinä pelissä. Tää on aika kova laji ja siellä tapahtuu kaikenlaista, mutta sitä on aina ihana katsoa, kun näkee, miten jengi nauttii tosta, että ne saa pelata ja pelata täysillä ja kovaa. Todellakin, ja yksi mun lempparijutuista on se, kun vastustajapelaajat antaa toisille high fiveja ennen kuin jami alkaa. Keep them coming. Kyllä. Yeah, I think one of the greatest things about roller derby is the community. And when we were skating against Dublin earlier today, in the first jam, one of them was like, "Hey, let's have a good game," and things like that.
on the track. So that's really nice, like, and it makes you feel like, well, we are against each other in this game, but we're still together in this sport that is called roller derby. So we are part of the same community. Yes, and always, like, after the game, we are taking a picture in front of the scoreboard and, like, with both of the teams in the picture. I think it's a very lovely tradition. Yes, and also with the skating the laps and giving high fives to all the teams, and I think those are really special things in roller derby that I really love. Okay, so seems like Pate is having a power jam. So let's see what Oulu is gonna do with that. Aivan upea hyökkäys sieltä. Ine aukeaa, eli sisälinja aukeaa Patelle loistavasti ja liidi on jo plakkarissa. Ja miten sitten tuo pistekierros? Siellä aika paljon kaatuiluja, mutta siinä kuitenkin oli cutting, josta tulee rangaistus Patelle ja sen seurauksena Dublinin jammeri vapautuu saman tien rangaistusaitiosta ja näin ne tilanteet rollerderbyssä muuttuu nopeasti, eli Pate oli pistekierroksella ja nyt seuraavaksi sitten skorailee Dublinin jammeri. Ja sehän tarkoittaa, että tää on täys 2 minuutin jami. Se on juuri näin, eli tuolta scoreboardista näkyy tuo jami-kello. Nyt siinä lukee Jam 5, niin siitä pystyy seuraamaan, kuinka paljon tästä 2 minuutista on jäljellä. And Pate is back on track, so both jammers jamming and let's see how this goes. And both jammers scoring as well, so let's see which team can capitalize on this jam. Okay, Pate is through the back. Up for more points. Give them all. And Dublin jammer also through and with 4 points. And Pate through again. Okay, we still have 30 seconds left of this jam. Well, hello, that was beautiful juking. Yes, juking and then kind of a tempo switch there as well. First slowing down and then attacking. Very nice. Yes, very nice job from 5-3. Archie. Isn't this the pivot from the previous jam who's jamming now as a jammer because Oulu left them in the box. Ooh, that's so nice. Very nice. That's always impressive when a pivot jams, like Palle also today after a star pass. Yeah, but I can tell, like, you are out of breath after that. All right, I can see global warning from Oulu lining up for this jam and Powell from Dublin lining up. Let's see. All blockers except for one on the track. Okay, very tight back there. Powell and global warning trying to get through. Let's see, global warning is through and has lead. And Powell still trying to get through and passes the star. Okay, global warning, still making points. Dublin jammer in the penalty box, as well as one blocker from each team. Okay, global warning calling it off. So the jam ends there. Eli Oulu päätti strategisesti jättää tuon Dublinin jammerin boksiin, että pääsevät aloittamaan ylivoimalla.
Ja täällä on tällä hetkellä timeoutti käynnissä, eli Dublin on ottanut aikalisän. Juuri muistin suomenkielisen sanan aikalisä. So there's a team timeout for Dublin. So that's why we have a 1 minute break in the game. And I got information during halftime from our lovely stream team again that there's officials from many different countries in this tournament this weekend. At least from the following countries: Finland, Sweden, Norway, the Netherlands, Ireland, Italy, Estonia, France, Belgium, Austria, and England. So that's pretty impressive. Quite many countries. So we are very excited to have such an international, lovely crew with people from different countries representing different leagues. That's always a plus. We can always learn from each other when we have people from different backgrounds. A diverse crew is always the best crew. Okay, that was Power Jam for Oulu, and Patepop got the lead. That was really fast lead actually. Se oli loistava, todella nopea liidi ja sieltä Pate tulee sitten pistekierrokselle ja sieltä offensea tehdään ja Pate itse hoitaa siellä loput. Ja ensimmäiset 4 pistettä kasassa tästä jamista Oululle. Mutta myös Dublinin jammeri on gameissa taas. Katsotaan miten hän sieltä puskee. Mutta vielä ei pääse läpi. Patekin siellä taistelee ja pisteitä tekee koko ajan, kun ohittaa siitä valkoisia noita pelaajia, niin jokaisesta 1 piste. I really must appreciate how tight these backs are. Like these people are not afraid of keeping the back tight and just kind of like being there, comfortable with each others. Very true. Siellä vielä Rusanen viimeisenä. Last line of defense, mutta tuli kavereita avuksikin, mutta sitten lopulta oli pakko päästää, kun meni out of playhin. Ja nyt on Dublininkin jammeri. Ja Patepop koolaa. Kyllä. Sieltä 11. se Oulu nyt nousee. Nyt oli iso jami Oululle. 11 pistettä. 11-0. Tärkeä jami tähän kohtaan Oululta. Isot aplaudit Oululle hienosta jamista. Jes, tommonen pieni testi, että kuunteleeko meitä kukaan, niin kyllä kuuntelee, ja mahtavaa! Hei muuten, aplodit myös yleisölle. Mahtavaa, kun ootte täällä. Kyllä, kiitos koko yleisölle, että olette tullut. Antakaa isot aplodit itsellenne. Woo! No, ei kai sitä nyt viitti ylpistyä, ettei itselleen täällä aplodeja anna. Niin, se on. Vähän vaatimattomana mennään. No niin, ja Dublin has lead in this jam, number 2-3. Okay, it seems like it's maybe a second jam for 016 from Oulu. Mutta sieltä joutuu rangaistusaitioon Dublinin jammeri, joten ylivoima tilanne Oululla. So power jam for Oulu. Ja siellä on Luoti jammaamassa nyt ehkä toista kertaa. Luoti is jamming for Oulu, has a power jam. Let's see if Oulu can capitalize on this power jam. You really love this word, capitalized. Okay, Dublin doing really good job there. But it seems like the back is now spreading. And the Dublin jammer is back on track and Luoti is through. Great job, Luoti. There is no lead in this jam, so this will also be a 2-minute jam. If I remember right, it was also 2 minutes jam when Luoti was jamming last time, so... Might be the case, I don't remember. Yes, you have a better recollection of that. So Luoti is scoring and also the Dublin jammer is scoring. Let's see.
full lineups on the track. No one is in the penalty box. Both teams making sure they have a good defense. They are not sending any for offense. Ja näin sieltä Luoti onnistuu 2 pistettä itselleen pujottelemaan. Ja Dublinille lopulta 7 pistettä tästä jamista. Näyttää siltä, että meillä on kaikki pelaajat radalla. Kyllä näin on. Ja seuraavaan jamiin lähtee 5-5-5 Shamira ja Dublinilta 1-6 Gemerald. That was beautiful two blocking from Oulu. Unfortunately, 6-0-0-0 got a penalty from it, but I think it was well deserved. Like, it was beautiful blocking, so sometimes you just gotta sacrifice. Ja Dublinille sieltä leadi. 1-6 Gemerald has lead. Shamira jamming for Oulu and is behind the wall of Dublin blockers. The jammer cover in their hand. Sieltäkö murtautuu Shamirakin? Ei vielä, mutta Gemerald sieltä pisteillä jo. Ja tulee uudelle pistekierrokselle. Oululla vielä 1 blokkeri boksissa. Eli Oululla vaan 3 blokkeria siellä kentällä. Ja nyt melkoista rytinää siellä. Yksi jos toinenkin menee kumoon ja joutuu kiertämään toisten luistelijoiden taakse. Nyt on kaikki takas radalla. Katsotaan, siellä on tiukat 4 seinät jammereiden edessä. Sieltä on vaikea murtautua. Nyt saa Shamira apuja Ookkelta. And let's see Gemerald also pushing through. Once again, both jammers behind tough walls. Okay, doubling jammer, Gemerald gets through. And Oulu passes the star to the pivot. 8-1 Annibali. Beautiful star pass there. Very nice star pass. And it seems like it gave some pressure to Dublin to call it off. Okay, we are going for the next next jam, yes, with a global warning from Oulu and dashing through the snow from Dublin. But before that, we have some kind of official timeout. Let's get everything sorted before we continue. The previous jam was a 12-point jam for Dublin, so well done there. Oh, actually 14-point jam. Maybe that's what they were fixing with the scoreboard. The referees and scoreboard, they were fixing this. So 14-point jam. Wow, that's beautiful. A big one. That's a big one. Actually, I heard that Dublin has their favorite pub called Resco, where they used to go in Dublin. So I'm wondering if the B team, Dublin B team, who is watching the game today, are they going to Resco maybe today? Interesting question. Did you, by the way, hear that there's gonna be an after party? Yes, I heard something, but can you tell me more about that? When is it? Is it tomorrow and where is it? It's tomorrow, but I must say that I'm not so aware of all the details, but it's tomorrow. But I think Allu said that it's in Bar Loose. It's in the city center and it's free entry. So everybody is welcome to join the after party tomorrow. Hopefully everybody comes because it's going to be amazing. Yes. Okay, skaters are getting ready and apparently the Dublin jammer went to the penalty box. So this is a power start for Oulu. And global warning is jamming. Let's see if they can get the lead.
Ja sieltä taistelee Gloppe, katsotaan tiukkaa tekee, siellä on tiukka seinä edessä. Nyt tulee sininen aalto ja kyllä liidi tulee Gloppelle sieltä. Yes, tais hieno offensee Oululta. Mutta niin vaan Gemerald sieltä puski suoraan boksista. Vähän kävi ryskimässä ja läpi on. Kyllä, taivas varjele mikä sieltä tulee. Kyllä, ja Oulu saa pisteitä tästä jamista 4 kappaletta ja pääsee yli 100 pisteen kolminumeroisille luvuille. Jahas, siellä Pate Oulusta ja numero... Kurkkaappa Erika, mikä numero? Nyt mä en näe, onko 83 mahdollisesti? 83, kyllä Dashing Through This Snow siellä Kyllä. toisiaan vastakkain. Ja molemmilta joukkueilta 1 blokkeri boksissa ja sieltä upeasti, vaikka tuli tuommoista jalkaa eteen, niin Pate sieltä loikkaa ja ottaa liidin. And there was some action also happening with hats. I don't know, Pivot was... Maybe they left her hat, fell their hat on the ground, I'm not sure. And now both jammers are scoring. There was almost vauhtimuna on the outside curve. Did you see it? I didn't see it. Was it Pate who was trying to do, No, or it the was- other jammer? No, it was Oulu jammer, like So vauhtimuna. No, I mean Dublin Dublin jammer, jammer. yes. Okay, yeah, that's a fun one. Ja Pate sieltä taas pääsee läpi. Ja sitten katsotaan pääseekö perään taas Dublinin jammeri. Pate iskee väliin, sieltä kaivaa pisteitä. Mutta hyvin on Dublinin seinä siinä edessä. Ja sieltä klassinen Pate move, eli auki kierrolla ulkoreunasta. Se on Pate se. Kyllä, se on kyllä Paten tavaramerkkiä. Sitten siellä Dublinin jammeri taitaa olla siellä Rusasen ja kumppaneiden takana. Ja hattu kädessä, katsotaan tuleeko sieltä jonkinlaista Star Passia vai mitä siellä tapahtuu. Jami aikakin käy tässä vähiin. Se on 5 sekuntia. Ja Jami koolataan. This was another big jam for Oulu. Pate scored 15 points against Dublin's 3 points. Eli isot pisteet Oululle. Pate sieltä 15 laitto taululle. Oulun pivottiboksissa, mutta muuten jengi radalla. Ja siellä And taas heilutellaan. jamming for Oulu is Ellu 390 and 101 Powell for Dublin, but the Dublin jammer unfortunately gets sent to the penalty box, so it's only Ellu on the track now. Let's see if Oulu can make some good offense or what happens. Can Dublin keep their defense? Apparently they can at the moment. Very nice defense from Dublin. Yeah, nice water falling from Dublin. They really kind of like went to the forward, like when there was coming some offense from Oulu. Ja boksissa oli hieno läpystä vaihto. Extempore palasi kentälle ja samalla Keijo sinne meni ja läpsystä vaihtoivat. Se oli hauska hetki siellä. Mutta Powell on takaisin radalla myös, taistelee siellä. Molemmat jammerit radalla ja katsotaan mitä tapahtuu. Powell pushing in the front of the pack and is through. Is not lead though because they went to the box. Sieltä tullaan jo pisteille. Ja nyt ensimmäiset 4 pistettä plakkarissa Dublinilla. Ja homma jatkuu. Let's see.
Again, a very tight pack with everybody in the same sort of a little bit falling down. A penalty for Keijo. Aikamoista. Powell keeps scoring. Siellä Ellu pakan takana vielä ja Powell siellä voimalla tulee, mutta valitettavasti vähän laittomalla voimalla, eli joutui forearmsista penalty boxiin, eli käytti liikaa, työnsi ehkä sitten kädellä, en tiedä tarkasti, mutta käsiä käytti Näin sääntöjen vastaisella tavalla. Tarkimmat ehkä huomasi sieltä, että Oulun pelaaja 939 eli extempore Jennalla oli sellaiset hienot tanssikädet siellä, kun hän tiesi, että nyt on tulossa no-back-tilanne. Jenna taitaakin olla myös kova tanssimaan. Mulla kuulin tämmöistä juorua Oulun entisiltä pelaajilta, että hän on saattanut voittaa mitalin jos toisen myös tuolla tanssin puolella. Nämä roller derbyn pelaajat on kyllä niin monipuolisia tyyppejä, että huhhuh. Ja sitten taas pieni hengähdystauko. It's a team timeout for Dublin, so a little bit of a breather for both teams and also for the officials. Itsekin kun käyn tuomaroimassa ja toimitsemassa välillä, niin tämä on kyllä ihan tärkeä hetki myös toimitsijoille tämä, että saa vähän tuossa hengähtää ja jutella siellä kollegoiden kanssa. Siellä boksissa näyttäisi olevan tosiaan yksi Oulun blokkeri ja sitten Dublinin jammeri. Mutta tämä äskeinen jami päättyi 10-0 Dublinille, että iso jami. The previous jam was a big jam for Dublin this time. It was 10 against nothing for Dublin in the previous jam. Ja taas sitä mennään. Taas sitä mennään. No niin, ja sieltä nousi Danin käsi ja 5 sekkaa huudettu ja Pate jammaa Oululle. Miten siellä saadaan tehtyä hyökkäystä? Nyt sieltä Pate enää yksi ja Pate keeping the Dublin blockers busy. Kuitenkin hyvin puolustettu siellä edessä, mutta liidi tulee Patelle. Yes. Siellä seisoo jo vastapuolen jammeri, eli Dublinin jammeri tulee seuraavaksi seinään. Patekin siellä jo pisteiden teko hommissa. And 101 Powell is also on the track. Trying to push through a very strong jammer. Yes. And somebody is going to the penalty box. It's a blocker from Dublin. And Powell is through. Pate is also scoring. Let's see. And there we see once again those Pate legs. Yes, very true. But you Pale and Pate have a similar thing because it's also pretty standard for you to do the aukikierto. Yeah. Yeah, I think it's about physics. Like some people really kind of like it's more easy for. Yeah. It's your anatomy, but also some practice. Yeah, maybe. So. 1 hour or 2. So this was a really good jam for Oulu. 7 points for Oulu in this jam. And let's see what's happening in the penalty box. Seems like Oulu jammer having a little coffee time there. And there's some switches, so I think there were some foul outs maybe. Esa is escorting the players out. So if you get 7 penalties in a game, then you foul out, which means that you are not allowed to skate anymore. Was it 2 foul outs actually? Apparently, I think both. so. But that's nice. Kind of like if we fall, let's fall together. Yeah. So then the skaters were replaced by new skaters in the penalty box, and the show goes on. Jammaamassa 5-5-5 Shamira ja 2-3. Tää on nyt kyllä semmonen sukunimi, tai mikä, oletan, että ehkä sukunimi. Greenhog Cooney.
siellä Dublinille ja ottaa liidin. Shamira vielä taistelee pakan takana. Nyt on boksissa jengiä ja sieltä hienosti pysyy radalla Dublinin jammeri. Hieno. Miten voikin taipua tuolla tavalla ja pysyä silti radalla? Hienolta näytti. Wow, so Dublin nice. on täysilukuinen. Oululla vielä pivottiboksissa. Oh wow, they make it look so easy. Little Sunday stroll. Kyllä, vähän sieltä vaan. Duppi-duppi-duu. Mutta mitäs nyt? Upsista Nyt keikka, sitten- upsi daisy. That was a little back penalty there. Like, Kyllä, eli tässä derbyssä on aika tarkkoja, että millä tavalla ja mihin saa taklata ja selkään ei saa ottaa kontaktia, niin tässä jammeri joutui sen takia boksiin, että otti kontaktia vastapelaajan selkään. yeah, that is one thing that makes roller derby so difficult is because you cannot hit to the back. So you have to hit either on the sides or to the front of the body. So yeah, if it seems sometimes that why aren't the jammers just pushing, it's because of that. Ja sieltä tuli Starpassi ja sitten ihan ei ehtinyt pisteille sieltä extempore, vaan sitten jami siinä päättyi. Hei, 2 minuuttia jäljellä tätä peliä, päivän viimeistä peliä, mutta kysyisin yleisöltä, että kuka on tulossa paikalle myös huomenna? No Onks meillä 2 ihmistä täällä? Käsiä nousi ja muutama taputti. Ehkä vähän alkaa väsy jo painaa täällä osaa, niin selostamossakin, joten ei haittaa. Katsotaan sitten vielä kuitenkin loppuun, mitäs täällä tapahtuu. Official timeout näyttäisi olevan, eli jonkinlaisesta, vai onko, mitäs, joo. Ei ole OR kuitenkaan otettu ilmeisesti, joten siellä toimitsijat, tuomarit pohtii jotakin hommelia. Ei se Oulukaan ihan niin paska kaupunni ole, kun ne sanoo, kun aika kovalta näyttää nuo pisteet tuolla. Ootko sä kuullut tästä Oulun paskakaupunni? Kyllä, eikös niillä ole sitä merchiäkin, missä lukee se paskakaupunni. Ja siis eikös tuo A-joukkueen nimi ole Shitty City Rollers vai onko se joku vanha juttu, mikä ei enää ole olemassa? Mä en tiedä. Mutta on ainakin ollut Shitty City Rollers kutsuttu tuota Oulun A-joukkuetta. Joo, kyllä. Olen tässä miettinyt, että pitäisikö itsekin muuttaa Ouluun, kun kuulin myös, että Oulussa laitetaan majoneesia pizzan päälle. Terveisiä vaan Mailikselle ja Komialle, että tämmöistä kummallisuutta tehdään myös Oulussa ja tätä nimetään känkky. Siis känkky. Mä oon kuullut tämän sanan, koska me ollaan pelattu Palenkaa ennen Turussa ja siellä pelasi myös Kille ja Kille sanoo aina känkky. Känkkyä vaan, että jos on nälkä vielä, niin käykähän känkyllä, hei. Siellä Oulun pelaajat näyttää, että tervetuloa Ouluun. Joo. Jaha. No niin, jokohan täällä jatkuu hommat. Okei. Ja nyt... Yes, tässä tuomarit vielä keskustelee ja katsotaan vielä, mikä lopputulos on. No niin, mutta tosi upeata, että meillä on täällä nämä tuomarit pitämässä huolta ensisijaisesti siitä, että on turvallista ja sitten totta kai myös se, että on reilua ja sääntöjen mukaista peliä. Yeah, seems like there is some discussion going on about the situation at the moment, and it's very important that we have officials making sure that the roller derby is safe and fair for everyone. Ja sitten tuli myös official review tuolta valkoiselta, eli vielä jokin päätös vielä kyseenalaistetaan sieltä heidän puoleltaan, haastetaan. Eli katsotaan rauhassa, miten tämä
tilanne tästä etenee. Voin kyllä suositella lämpimästi kaikille noita toimitsijahommia. Siinä oppii ihan eri tavalla lajista ja saa jälleen lisää ihania tyyppejä, joihin voi tutustua ja joiden kanssa voi tehdä kaikenlaista hauskaa. Vaikka lähtee roadtripille, oon tämmöstäkin tehnyt tuolla, kun olin katsomassa maailmanmestaruuskisoja 10 vuotta sitten Dallasissa, niin sitten tutustuin muutamaan tuomariin ja lähdin niiden kanssa roadtrippailemaan, niin suosittelen. Noniin, lähtisitkö vielä? Todellakin. Yes. En tiedä, pitäisikö viedä samat tyypit Suomessa joskus roadtripille. Mitä suosittelisit paljon? Mihin veisit jonkun roadtripille Suomessa? Jaa. Onpas äkäinen kysymys. Pitääpä hetki oikein miettiä. Mun ensimmäinen ajatus oli, että mä voisin viedä vaikka tonne Länsi-Suomeen, vaikka tonne rannikolle, Kaskisiin ja johonkin Närpiöön. Ehkä se on, niin, musta tuntuu, että se on semmoista kiinnostavaa. Joo, mä joskus aikoinaan käynyt Kaskisissa ja musta se on söpö pieni. Se on ymmärtääkseni Suomen pienin kaupunki. Ei mahda olla rollerderbyä siellä. No ei, mutta meinasin just sanoa, että voisi tehdä sellaisen rollerderby roadtripin, missä ajaisi vaikka sitä just rannikkoa ja menisi tonne Kalajoelle, Ylivieskan huudeille, missä rollerderbyä on. Ja sitten jatkaisi matkaa tonne Ouluun ja menisi vähän känkkyä syömään sinne. Känkylle. Ja sitten sieltä tulisi takaisin vähän, voisi mennä Jyväskylä, Tampere. Voisi tsekkaa näitä derbypaikkakuntia. Joo, ehdottomasti. Ja Turkuun sitten. Hei, nyt musta tuntuu, että tuolla on jotain action happening Mitä siellä penalty-boxissa tapahtuu? Näyttäkääpähän vielä. Oliko siellä jonkinnäköinen jumppa meneillään? No niin, näin sitä pidetään huolta. Se on kovaa hommaa, kuulkaa, kun tuolla penaltiboksin takana vaan seisoskelee. Niin siellä sormet, ei nyt ehkä ihan verillä, mutta sormet notkeina kellotellaan, että kaikki istuu sen asianmukaisen 30 sekuntia tai joskus jammereilla vähemmänkin ja joskus tietty enemmänkin, jos oikein tuhmailee ja saa useamman rankun siinä putkeen, mutta siellä niitä penaaleja kellotetaan ja yksisarvisia pyydystetään. Näin on. Mutta hei, sulle jäi kesken tää roadtrip. Sori, kun mä keskeytin. Ei haittaa. Tampereelta mihin? Tampereelta, no sit mä ajattelin, että siis kyllähän nyt Turkuun pitäisi mennä kans kattoo. Dirty River Roller Derby. Täälläkin nähtiin tänään Dirty River Roller Derbyn Boss-Ankat. Oliko ensimmäistä kertaa heidän tällä uudella nimellä? Se on mieletön nimi. Se on mieletön uusi nimi B-joukkueella ja ihan mahtavaa. Turulla ei ole ollut nyt B-joukkuetta moneen vuoteen, että ihanaa nähdä, miten seurat nyt toipuu koronasta vasta tässä kohtaa, mutta kuitenkin niin ihan loistavaa. Tiedän, että Turun A-joukkue on tällä hetkellä Prahassa pelaamassa, mutta saivat tänne kuitenkin upean sankarimaisen 8 hengen rosterin kerättyä, niin vau, se oli kyllä upeata nähdä. Hei, upeeta. Semmonen pikku salaisuus jaan vaan sulle, Erika, en muille viitti kertoa, mutta mulla on myös takareidessä semmonen iso föri. Ja arvappa, mistä se tulee. No se tulee siitä, että kuules Kaima, pelattiin joskus yhteisessä rollerderby-joukkueessa Turussa, jonka nimi oli Furry Fighters. Aivan, niinpä. Ai niitä aikoja. Kyllä. Miten se oli, että Furry kiikkaijas? Niin, miten se meni se homma? Mä en muista. Ehkä Eelia muistaisi. Älä poistu Föriltä ennen kuin, joo, mutta Förjoki kaijas. Niin, jotain, joo. Eelia, tuuhan kuiskuttele korvaan. Miten se meni? Okei, ja nyt tässä jonkun aikaa kesti selvittää mikä homma, mutta lopputulos on se, että Dublinin jammeri 23, eli tämä backblock-rangaistus korotettiin expulsioniksi, eli jammeri poistettiin, pelaaja poistettiin pelistä kokonaan. So the result of the official review and the discussions was that the Dublin jammer number 23 was expelled from the game for a backblock. It was the backblock situation, but it was upgraded to an expulsion. Ja sitten jatkuu täällä meininki. Vikoja jameja mennään. Gemerald
on saanut siellä leadin ja Global Warning on joutunut rangaistusaitioon. Siellä myös Oulun blokkereita 2 kappaletta boksissa. Siellä Oululla hyvän näköinen pieni rivi penaltiboksissa. Siellä on hyvä vähän läpyjä antaa sitten ja orientoitua uudestaan sit siihen, että mitä sitten tehdään, kun mennään tonne radalle takaisin. Nimenomaan. Ja siellä kaikki seisookin jo ja kohta pääsevät sitten jatkamaan. And Gemerald is scoring. Wow, really nice. Stayed on track despite the big hit from an Oulu blocker. Let's see if the Dublin will actually continue this jam or if they want to make another jam by like calling it off and then taking a timeout. Let's see. Let's see what happens. And another Oulu blocker going to the box. It's Åke, 6-0-0-0. Ja Gloppe siellä taistelee ja Apex Wow, that was beautiful Apex. Mutta ihan ei tainnut bländätä sisälle tai ainakin kiersi blokkereiden taakse sinne Gemerald tässä tilanteessa. Sometimes it's better to yield than take the risk. Exactly. To avoid a penalty. Seems like we are getting to an end. Let's see. Is there gonna be one more jam? And Oulu has called a timeout, so there will be one more jam. Elikkä Oulu otti sieltä ihan viime sekunneilla aikalisän, ja se tarkoittaa sitä, että vielä yksi jami tähän saadaan tähän loppuun. Äskeinen jami oli 24 pisteen jami Dublinille, eli upea suoritus. This previous jam was a 24-point jam for Dublin. Excellent work. But one more jam is coming up. Oulu has one blocker in the box, and behind the jammer line are Pate Pop and 8-3 dashing through the snow. Siellä vielä fiksaillaan hommelit kuntoon. Ja viimeistä jamia Ja viedään. viimeistä jamia Last viedään. jam. Saadaanko vähän kannustusta meidän joukkueille täällä? Päivän vika jami. Yes, hei, Yes. ihan mahtavaa. We have had so amazing games today. No niin, ja katsotaan sitten miten tässä käy. Siellä Pate on sisälinjalla, mutta siellä puolustetaan hyvin. Ja Dashing Through the Snow on takana, mutta Pate ottaa liidin tässä viimeisessä jamissa. Ja sieltä tulee Star Pass, Dublinin Star Pass, eli Dublinin jammeri on just after Pate Pop coming to the back. Ja mitenkäs se Oulu tämän pelaa? Ilmeisesti jatkaa vielä. Haluaa lisää pisteitä. Semmonen taktinen valinta on nyt tehty. Pate jatkaa. Mutta yhtä lailla siellä 5-3 Dublinilta skorailee. Ja pääsee läpi. Dublin going through from the inside line. Pate Pop just behind them. Minuutti jäljellä tätä. Maksimissaan tätä kamppailua, jos ei Pate toisin päätä. Siellä tiukkaa seinää, mutta myös tulee multiplayer-blokista rangaistus, eli kaverista piti liikaa kiinni siellä tämä pelaaja ja sen takia joutuu rangaistusaitioon. Katsotaan miten Oulun puolustus pelaa siellä. Rusanen ja Annibaali taistelevat vielä siellä edessä hienosti. Ja Pate on läpi jälleen. Yes, ja pieni vaan sellainen touch to the friend of their own and let's continue. Ja sitten katsotaan miten viimeiset sekunnit nyt sieltä Pate tulee ja sieltä läpi ulkolinjalta. Pate on päättänyt, että tätä peliä ei lopeteta helpolla. Nyt mennään eikä meinata. Kyllä, nyt otetaan takaisin se mitä menetettiin äskeisessä jamissa. Patella Ja jo. näin! Ja Upea. Pate pistää menemään. Jesta sentään, mikä sieltä tulee? 20 pistettä Oululle. Tähän on hyvä lopettaa.
Amazing game. Wow. And let's see if we get the final score in a bit. Dublin also scored 8 points in this last jam. And still waiting for the final score. Oh and my. it is final now. So Dublin 220 points against Oulu's 143 points. That is Excellent very work. Yes, that is very amazing. Like it has been a really tough game, I could tell. Kyllä, upeaa duunia molemmilta joukkueilta, upeaa duunia toimitsijoilta. Thank you all teams, thank you all officials, all volunteers and the audience for today. And see you here at Pasila tomorrow. Remember to buy the raffle tickets because we have new amazing prizes tomorrow. Don't miss out. Yes, see you tomorrow. There's gonna be exciting games, and we have one new team coming for tomorrow. Yes, actually. we have Dock City coming in, playing against Dublin and Helsinki Roller Derby A team, AllStars. And there will also be a game between Oulu and Helsinki Roller Derby B team, Bees. And yeah, that's it. That's it. 3 games tomorrow, so stay tuned. See you at Pasila and see you at the after party tomorrow as well. See you. It has been so lovely. Roller derby. We all love it, don't we? Yes, we do. That's why we're here. Thank you. Thank you. And have a good nice evening. night.